Hyvää päivää. Hyvää päivää. Nyt ei yhtään osata sanoa, kuinka paljon pätkii. Eli aika rajusti todennäköisesti. Kertokaa siellä chatissa, että kuinka paljon pätkii. Meidän kaista on kapea. Kun nälkävuosi. Niin kuin sanottiin. Eli kyllä. Tässä nyt kokeillaan, että miten tässä nyt sitten käy. Kyllä vaan. Eli voi olla, että joudutaan vetämään tämä jakso vielä nauhalle ja julkaisemaan jälkikäteen. Katsotaan, miten tämä lähtee tästä rullailemaan. Vielä odotetaan, että näyttäisi oikeasti jossain kohtaa. Me näytään ja sillä mennään. Mutta mitä tänään tapahtuu? No tänään pitäisi tapahtua sellaista, että meillä on haastattelussa Driftingin 2018 Suomen mestari Lauri Heinonen. Ja 4 kappaletta hänen mekaanikkojaan suoraan livenä. Heidän tallistaan. Kyllä. Mutta katsotaanpas nyt, kun jahka saadaan kuva tuonne niin kuin eetteriin asti, että kuinka paljon se pätkii. No rajustihan se varmaan pätkii, mutta ei auta. Otetaan niin tässä vaiheessa sällit hetkeksi aikaa ainakin tuohon kuvalle niin sanotusti ja katsotaan, että mitä tapahtuu. Pojat. Herätkää. Eiku, laittakaa ääntä. Mikki päällä. Mikki päällä. Nytkö kuuluu? Mikki päällä, Minni alla. Nyt on hyvä. Yes. Nyt hienoa, on kyllä. Hienoa. Joo, säädetään vähän. Säädetään vähän. Ja ei mitään, puhu vaan, tervehdi sieltä, niin säädetään vähän. Terve Lauri, terve tiimi. Moi. Moi. Moi moi. Moi moi. Moi moi. Meillä on nyt hieman puurot ja vellit sekaisin ihan kaiken kanssa, koska todennäköisesti tästä ensimmäisestä livevedosta ei tule yhtään mitään. Mutta kokeillaan. Eli meillä on tosiaan vieraana täällä niin kuin kuvasta ehkä jossain vaiheessa kohta toivottavasti näkyy. Kyllä se kato näkyy, se tulee vaan siellä. Ei, mutta niin. Siis tuolla meidän niin kuin niin, joo, katsojillekin joo. Näkyy. Niin. No, Lauri Heinonen, 2018 Suomen mestari driftingissä. Otetaan tämä perinteinen Hiihtoliiton hyväksymä kysymys. Miltä nyt tuntuu? No eihän sitä edes usko todeksi. On se, no nyt alkaa pikkuhiljaa tuntua niin kuin siltä, että oikeasti tehtiin tämä. Onhan se ihan hemmetin hieman. No on se varmasti. Itse en todennäköisesti tule koskaan moista tunnetta kokemaan, mutta ilmeisesti kuitenkin pöly on kerinnyt laskeutumaan jo niin kuin suurimmilta osin, että rupeeko, missä vaiheessa se iskee, että tässä nyt tosiaan ollaan ihan virallisesti Suomen paras tässä lajissa? No kyllä se varmaan siinä, kun ihmiset onnittelee ja kehuu ja on niin kuin ihan mahtava homma. Varmaan siinä kohtaa sitten, no itse asiassa me ei tiedetä, todennäköisesti ei vaihdeta numeroa ykköseksi, että pidetään toi 13. Jaha. Mutta siinä kun ensi kaudella viivalla lähdetään, niin ollaankin ennakkosuosikkeja ehkä, niin siinä se varmaan ainakin iskee sitten. Aivan, sitten on vähän enemmän painetta. Onko nyt, laittakaa hei, vaikka ilmeisesti kuvapätki aivan raivon, mutta pistäkää pojat chattiin tietoa, että jos ääni kuuluu normaalisti, niin kuin tuossa nyt pari kommenttia meillä on, niin sitten me voidaan tällä setupilla ihan hyvin mennä tästä eteenpäin tämä haastis läpi, eikö? Joo, koska kyllä. Tämähän on kuitenkin podcast. Kyllä. Eli kyllä. Ääni on pääosassa tässä. Kyllä, kyllä. No niin, yritetään lähteä nyt tässä kohtaa ainakin ennen kuin saadaan parempaa tietoa, että näytäänkö tai kuulutaanko me yhtään missään, niin siitä vaikka liikkeelle, että ketä meillä siellä, Lauri, sun kanssa tällä hetkellä nyt on? Joo, meillä on oikeastaan koko tiimi tässä, että mä voin laittaa vaikka mikrofonin kiertää, niin pojat saa esittäytyä. Joo, otetaan semmoinen. Eli aloitetaan tuolla.
Joo, otetaan semmoinen peruskoulusta tuttu esittelykierros. Joo, just semmoinen, oikein kiusallinen. Niin, oikein semmoinen kiusallinen. Muistakaa kaikki kunnon paloauto punakasvoille siinä samalla, kun sanotte nimenne, niin hyvin menee. Voisitte oikeastaan sieltä, kun sulla on mikki kädessä, niin kävelet ihan tähän kameran eteen ja tuut ihan rehdisti. Rehdisti tuut juttelemaan. Ei, kyllä me pysytään täällä, täällä on hyvä. Noniin. Mä olen Lehde Kari. Kari. Kari Lehti. Kyllä. Päivää. Kyllä. Mistä asioista vastaat Laurin menestyksessä? No, tuota renkaan vaihtoa ja yleistä mekaanikon hommaa, mitä pystyy tekemään. Ja auttelee kaikessa mitä ennen tehdään omilla ajoilla, eli vaihdellaan renkaat ja kaikki muut semmoiset hoidetaan. Kaikki mitä tarvii hommat ja kaikki hoidan niin kuin paljon omalla ajalla sitten vielä kaikki asiat, mitä tarvii. Sehän taisi olla kuule tämän vuoden, oliko Arttu Kaisissa, kun käytiin tuolla ProFlexin bussilla tämä keskustelu tästä nimestä. Se ei ole, se, joo, se nimi, on, ja nimi ei ole Kari, vaan se on Kari! Kari! Niin kuin kyllä. Hastoli, että se on hyvä miehekäs nimi, se on niin kuin Kari! Kari! Ja sit, silloin se tokasi. Ja aina kun mä oon teikäläisen varikolaa nähnyt, Kari! Ja aina sä oot saatana pelästynyt. Vähän jo. Se on niin iso mies, että mä pelästyn. Se on joo, ja sillä on miehekäs parta. No, se on joo. Mä en tiedä enää puhuttiinko me meikäläisestä vai hastista, mutta me ollaan molemmat. No joo. No niin, sillä niin. Ketäs meillä on siellä seuraavana? Santeri Järvinen. Terve Santeri. Moi. Hei. Mitäs Santeri on puuhannut tänä kesänä, muuten on katsellut driftin kisoja? Mitä? Mitäs Santeri on puuhannut tänä kesänä, muuten on katsellut driftin kisoja? Siinä on myyty vaatteita ja hankittu vaatteita ja koetettu vähän sponsoreita hankkia. Ja vaihdettu vaatteita. Yleis, mitä ne osaa. Ja mitä? Vaihdettu vaatteita. On muutama kerran. Muutama kerran on päässyt vaihtamaankin vaatteet. Teillähän on. Ja sitten ihan yleisesti kaikkea, mitä ne osaa tehdä, niin koitettu tehdä. Teikäläisellähän on se melkoisen komea ja melkoisen matala ja melkoisen yllättävän JDM-henkinen E30 semmoinen. Joo, löytyy. Mahdottoman matala ja komeen värin. Ja siinä on Lauri vanha SR, mikä silloin hajosi, niin osittain se moottori. Ja jaha. Taustatarinaa. Eräisesti sen. Joo. Sitten. Seuraava. Kukas siellä on takariivissä ja sillä on oikein piilossa? Yritti painaa sinne väliin, että ei vaan oteta siihen. Seuraava. Joko näkyy? Näkyy ja kuuluu. Hyvä. Mä olen Juha Lagerlund ja toimitiimin mekaanikkon ja yleisen häsläjän siellä varikolla. Alright, alright. Sitten kaveri, kenestä meille näkyy tällä hetkellä sivusiili ainakin, Lauri vasemmalla puolella. Sieltä sitten vaan. No, ottaa. Laittakaa pojat mikrofonia liikkeelle. Pikkiä kiertoo. Morjes. Päivä. Morjesta, morjesta. Mä olen Taipalmaa Teemu. Terve Teemu. Ja mä nyt teen mitä mä osaan ja pystyn ja Lauri hyväksi. Hienoa, hienoa. Se on hyvä. Sitten herrasmies, joka tota noin, on itselle ainakin ulkonäölle tuttu seuraavana siellä. Ketäs meillä on siellä? Marjo Maa Toni, terve. Moi. Terve Toni. Tuo, niin, mä olen tiimi päämekaanikko. Mä teen radavarres tai radalla vähän vähempi hommia sielläkin. Jotakin sit, jos tulee isompi häikkä. Mut lähinnä sit auto rakentaessa tietysti. Tässä nyt muutakin tiimiä jo siinä, mutta se on usein sit mun hallillani asia sit joutuu yötä päivää pajottamaan, kaiken siis näköistä. Eli siis virallinen termi, onko siis päämekaanikko? Isoin vastuu mulla joka tapauksessa todennäköisesti. No niin, eli siis päämekaanikko. Niin, se on minun vikani, jos se hajoaa ja
Jos se pysyy ehjä, niin ei kiitos kuulu. sehän on perussuomalainen mentaliteetti, että niin kuin kaikki menee hyvin, niin ei sanota mitään. Siinä vaiheessa, kun joku menee päin honkia, niin sitten kyllä tulee välitön palaute. Se on oikein. Se on oikein. Minkä takia se tollainen on tehnyt? Niin. Miksi sä teit tän? No kun ei kukaan muukaan ollut tekemässä. Aivan. Kyllä. Otetaan siitä vielä viimeinen kaveri. Tää kaveri on aina, kun mä oon morjenstanut, kun pojat on tullut varikolle, niin sä oot ollut aina ratissa. Pätkii vielä. Nyt kuuluu. Joo, teiltä päin tänne päin ei pätki, että antaa soittaa vaan. Joo, eli mä olen Ari Härkälä ja mä olen, mikä mä olen? Mä olen kuljettaja. Kuljetan tiimi kisapaikalle ja katselen vähän tuota Laurin perää tuolla radalla. Kuka? Elikkä spotterina toimin, jos no niin. Sitä Joo. voi käyttää terminä. Kyllä, sitä voi Suomessakin käyttää, vaikka se on Suomessa ei niin välttämättä yleinen käytäntö, että olisi ihan erikseen spotterit. Miksi se ei ole? Siitä voidaan keskustella hetken päästä uudestaan. Kyllä, nimittäin kyllä. Arin kanssa me käytiin tuossa kesällä pari erittäin mielenkiintoista keskustelua tästä aiheesta, että miksi kaikilla tiimeillä ei ole spotteria, ja tähän pitää pureutua tuossa hetken päästä vielä tarkemmin ja vähän enemmän. Mennäänkö sitten tuonne itse rattimieheen Lauriin takaisin? Niin, joo, täällä on ollut. Hienoa, kiitos. Ja tosiaan äsken ole hyvä. Käytiin nopeasti, että miltä se nyt tuntuu, mutta tosiaan niin kuin sanoit, niin ettei ihan vielä rupea niin kuin realisoitumaan toi homma. Kokemuksen syvällä rintaan voi sanoa, että kyllä se siitä vielä realisoituu ja jossain vaiheessa tulee aika, kun ajattelee, että kyllä silloin oli asiat hienosti. Mutta niin, tämä on niin kuin huippu. Niin, haloo, joo, vähän pätkäs, mutta joo, niin, on huipulla, ei se välttämättä ole. Mitä, nyt kun päästiin tähän, kun sanoit, että tämä on huippu, tai mä sanoin, että se saattaa olla huippu hetki uralla, mutta mitä meinaat ajaa tämän jälkeen? Meinaatko pysyä Suomessa ja puolustaa Suomen mestaruutta, vai meinaatteko tähdätä ulkomaille isompiin ympyröihin? No ainakin Suomessa ajetaan, että SM-10 mestaruutta lähdetään puolustamaan, ja sitten vähän kun saadaan budjettiin selville, niin katsotaan mitä ajetaan ja missä ajetaan. Et totta kai olisi hieno kiertää vaikka koko Masters, mutta ei, se on vaan niin iso kustannus, että ei ole ainakaan tässä kohtaa realistinen. Että varmaan sitten jotain, ehkä jos Netsin kisaa kävisi, noin virolaiset päässyt sitä Jannen jälkeen aika vai hallitsemaan, niin jos kävisi vähän pistää kapuloita rattaisiin. Se on mun mielestä ihan terve asenne. Kyllä, eli toisin sanoen Suomen mestaruuden puolustaminen, vähän Netsisarjaa ja sitten joku Mastersi ehkä, jos rahkeet riittää. Niin, se riippuu vähän millaiset. Siinä oli itse asiassa Haanpään kanssa siitä puhuttiin, että jos kävisi ajaa jonkun Masters-kisan, niin siinä oli Henkka sanoi, että siinä on joku sitoutumishomma, että se varmaan tulee esteeksi. Me ei kuitenkaan pystytä korkeintaan se yksi kisa ajamaan, niin. No, mutta sittenhän pitää ajaa vaan finaalit. Aivan. Mennään äsken viimeiseen kisaan. Siellä on siis nyt tulossa tai on olemassa sellainen. Tuhka? Niin, kerro vaan Lauri. Tuhka kertoo, miten sen lähettäjänä, että miten se voi lähettää pelkkään finaaliin. Mä haluan sen tiedon heti. Ihan siis. Niin, kun lähetetään ihan siis hyvin helposti. Aivan. No jos Tuukka on lähettänyt, niin se vaadit kuin se, että sä ajat sinne viivalle vaan finaaliin, ihan sama ketä muuta siellä on, niin ajat vaan sinne, niin Tuukka laittaa sut siihen sitten toiseen. Nimenomaan. Niin. Aivan. Tuut vaan sieltä. Ajamatta vetoakaan finaaliin. Niin, suoraan. Joo. Kyllä. Kyllä. Joo, ajatus vähän katkesi, mutta niin tosiaan siitä piti puhua vielä siitä, että siellä on siis sellainen sitoutumissääntö, että sä et voi mennä ajamaan vaan yhtä kisaa vai? No näin mä ymmärsin, että en ole itse vielä ehtinyt ottaa selvää, että nautitaan vielä nyt tästä nykytilanteesta, mutta pitää alkaa pikkuhiljaa suunnittelemaan ensi kautta, niin täytyy selvittää ja sitten ylipäätään, että sopiiko meidän autosäännöiltä tai niin kuin sääntöjen puolesta sinne, sekin on yksi juttu. No kyllä varmaan siis, jos Pöytälaaksonkin auto
käy. Niin kyllä luulisi sitten tuon Nissaninkin sinne sopiva. Niinpä, toi on vaan, no nyt me tehtiin turvakaariuudistuksia, mutta oliko se 2007, kun Muumi Vehviläinen on tuon auton rakentanut, niin siinä on vähän eri asiat ollut silloin pöydällä kuin nykyään. Ei. Niin, ja nyt varmaan taas ensi kaudelle muuttuu ne. Taas jotain. No todennäköisesti. niin kuin teidän memeistä on voinut huomata, niin joo, on aika viirakka noita. Kyllä, siinä on itse asiassa sisäpiiritietoa vähän, voin sitä pikkusen tässä valaista, ja jos siellä nyt sattuu olemaan linjoilla jotakin porukkaa, jotka on autoja alkamassa rakentaa tai harkitsee tai on jo aihion ostanut, niin katsastuskortti kannattaa sitten tilata tämän vuoden puolella sillä, että se on viimeisiltään 31.12.18 se kortin myöntämispäivämäärä, niin ei tule esteeksi nämä 19 alkaen voimaan tulevat turvakaarisäännöt. Eli sit saa ajaa vielä vähemmillä putkilla. Eli okay. Vanhoja autoja ei tarvitse muuttaa mitään Suomessa ensi kaudelle. Se on 100 fakta tällä hetkellä. Kaikki ne tyypit, jotka siellä hikoilee sen puolesta, että pitääkö lisätä VRC-putkeja, pitääkö tehdä sitä sun tätä, ei tarvitse tehdä mitään, jos auto on läpässyt katsastuksen aikaisemmin, on laillinen tällä hetkellä. Ja sitten taas, mikäli alat rakentaa ensimmäinen 19 tai siitä uudemmalla kortilla, niin sit tarvii olla kaikki, mitä liitejä vaatii ja pistä. Okei, no se on hyvä, että raja on noin selkeä. Meilläkin oli se tässä edessä, että me oltaisiin täksi kaudeksi tehty kattoon reikä ja hitsattu se kulmavahvike tuonne kattoristikkoon. Se on niin hyvä, jos ei tarvii. Joo, ei ainakaan Suomessa. Et sit, jos te lähdette tosiaan ulkomaille, niin sehän on sitten eri juttu, että mitä siellä vaaditaan. Et siihen ei täällä pysty. Joo, vaatut. Tietysti. Joo, kyllä. Ja kyllähän tässä lähivuosina varmaan toi FIA lyö oman lusikkaansa vielä tähän soppaan, niin sitten sen näkee sitten, mitä siellä tapahtuu. Se on juuri näin, että sitä ei toistaiseksi tiedä kukaan, mutta todennäköisesti jotain on tulossa kyllä muutaman vuoden kuluessa, mutta sen tosiaan, kuten Tuukka sanoikin, niin nähdään sitten. Mutta se tulevaisuudesta, mennään menneisyyteen. Lauri, mistä kaikki sai alkunsa? Ja milloin? Aika paha kysymys. Niin, en nyt vuotta muista, mutta silloin, siitä asti kun kortin sain, hommasin 200 SXS13 Jumal CA-koneella ja se oli eka auto ja on tälläkin hetkellä löytyy, CA on hävinnyt, mutta tällä hetkellä löytyy sama kori vielä ja siitä sitten, oliko ekana iltana, niin parkkipaikalle ja pyöräyttää paskarinkin ja sehän oli yllättävän hauskaa, niin siitä se sitten lähti. Sitten hajosikin CA-laakerit. Mitä? Se oli lyhyt ilo. Miten se on mahdollista? Ei, se on mahdollista. Ei, mutta ennen puolustan CA:ta. Se oli mun oma vika. Siellä oli öljy oli liian vähän. No niin. Ei ole mitenkään CA-vika. Ei, niin täytyy CA:sta ei hajoa laakerit. Täytyy kyllä sanoa tähän, että saatat olla ensimmäinen Nissan-harrastaja Suomessa, joka nosti saman tien käden pystyyn virheen merkiksi ja sanoi, että se oli mun ihan oma vika. Kaikki muut haukkuu koneen. Siis perusmentaliteetti tulee taas jälleen kerran tässä suomalaisuudessa, että koskaan ei ole vika itsessä, vaan se on pelivälineissä. Nimenomaan. Joo, eikö se oli ihan, se oli Sitten olikin hetki taukoa, kun CA rakennettiin uudestaan, mutta sillä mä en sitten radalle ikinä eksynyt. Sitten aikanaan tuon Joni Kristeri Helsteinin innoittamana, niin se Joni rakensi semmoisen hienon RP:llä varustettu DX-korolla, niin siitä sitten idea, että RP voisi laittaa kans itselle. Ja se laitettiin ja sitten 2013, sen muistan, niin syksyllä Drift Army järjesti Kemoralla semmoisen Grande Bootcampin ja siellä käytiin kokeilemaan. Silloin oli mukana Arska, oli mukana, eli Ari oli messissä ja eli Ari, käytiin kokeilemaan ja se oli... Joo, se on ollut alusta asti mukana. Kun silloin toi trailerikortti, niin se vaikuttaa aika paljon. Ilmanko. Joo. Ei kyllä, kavereita ollaan tässä kaikki oltu, niin kaikki on ollut enemmän tai vähemmän mukana, mutta silloin reissussa oli mukana Ari. Ari on ja siellä ajeltiin. Ja oli yllättävän hankalaa muuten
drifting ekaa kertaa, mutta kyllä se siitä pari kierroksen jälkeen lähti sujumaan. Ja sitten tulikin, no sit käytiin sinä vuonna vielä syksyllä pesämäessä koittaa. Sitten alkoi tuntua, että se vakio RP25 niin alkaa vähän hytymään. Tai ei hyytymään, mutta ei se teho voisi olla enemmänkin. Sitten laitettiin, tai rakensin silloin siihen vähän isompaa turboa ja sun muuta, ja pääsin ekaa kertaa sitä ensi kesänä tai seuraavana kesänä radalle, ja yksi vai kaksi kierrosta pesämäkeä ympäri ja mäntää semmoinen sormenmentävä reikä, niin siinä oli sen 2014 ajot oli siinä. Ja tuli mäntä pistiäinen kylään. Joo. Sitten 2015 oikeastaan alkoi, niin siitä mä lasken, että alkoi ajot. Et silloin kierrettiin, silloin oli jo enemmän porukkaa mukana, oli toi Toni oli jo silloin, kiersi sitten vähän mekaanikkona siinä. Ja noit hönsäpäiviä sun muita kierreltiin ja ajeltiin. Niin kuin, siinä oli vähän jo ajatusta, että matkitaan vähän mitä ne isot pojat tekee, että laitettiin hiukan klippiä ja semmoista, että Ari katteli ulkoa, että miltä se näyttää, ja mä ajelin sitten ympäri rataa, ja siinäpä se spotterin tärkeys korostui, kun mä olin ihan innoissani, että nyt meni hienosti, ja Ari sanoi, että sulla oli 2 metriä vielä radan reunaa, että otapa uusiksi. Eli niin, sitten 2015 lopulla, en muista mistä, taisi olla vastaheitto.comin foorumilta, niin tuli vastaan toi Muumin se 180 SX ja SRL ja 400 heppaa, niin siinähän on tälläkin hetkellä muuten vieläkin olisi semmoinen haave setuppi, niin se oli silloinkin heti pisti silmään ja se oli pakko saada, niin sitten vaan pankitärille, hattukouraa ja pankitärille ja pieni laina siihen ja autoa hakemaan sitten Juhalta sieltä Muumilta. Ja sitten käytiin sillä syksyllä ajaa kerran, ja muistaakseni kerran. Ja sitten rakennettiin, sitten mä otin siitä katuautosta niin noin Driftworksin takapääosat ja vähän muutakin, mitä nyt todettu siinä jo silloin 2015 niin toimivaksi. Ja sitten 2016 oltiinkin Pro 2-viivalla Kemorassa. Siitä se alkoi. Eli 2016 oli vasta ensimmäinen niin kilpailuosallistuminen. Joo, se oli Pro 2 kilpailu ja Kemoralla, ja voitto tuli, vaikka silloin kun me oltiin, mä vähän alustan tätä, niin silloin kun me oltiin sitä kilpa-autoa testaamassa tuolla Pesämäellä, niin siellä oli silloin pyöri rataa semmoinen musta Silvia 2 itse tällä, ja ikkunassa luki M-möykky. Joku varmaan tunnistaa. Ei koskaan kuullutkaan. Niin, eli Kilpisen Jukka oli siellä silloin samaan aikaan sattumalta harjoittelemaan. Se meno oli niinku ihan toisesta maailmasta. Se moni kysyikin, että mitä toi nyt menee noin. Jukalla oli homma hallussa. Sitten kun me mentiin tosiaan sinne ensimmäiseen Pro 2-kisaan, niin siinä varikoon sitten katsottiin, että onpas tutun näköinen Silvia, että toihan on se, joka oli siellä Pesämäessä. Ja niin, veikattiin, että no ei mitään, että onneksi se on luojan kiitos, se on varmaan Pro-sarjassa. Jumalista, sehän oli siellä Pro 2-viivalle. Ja finaalissahan me oltiin sitten Jukan kanssa, ja siinä finaalisen nyt enää muista ihan. Jukka kuittaili, että mulla oli aika paha suoristuminen siinä, ja olihan siinä, videoista katsottiin, mutta mä pääsin yllättävän lähelle, siis se huomioon ottaa, että ei ollut pari ajo kokemusta, niin pääsin aika lähelle ja sitten taas Jukkaa karkuun, niin saatiin voitto sieltä heti ekasta kisasta, niin siitähän se kipinä lähti. Mahto tuntuu melko hyvältä. Se oli vähän niin kuin ihan, no en nyt ihan vertaa tähän Suomen mestaruuden voittoon, mutta se oli ihan pirun hyvä fiilis silloin jo. Nyt riitti niin kuin renkaan päällä istuskelu. Joo. Tää Westlake on ihan hyvä tuossa auton alla, mutta ei perse. Asiallista. Eli
Ensimmäinen Pro 2-kilpailu, siitä heti voitto. Ja tota, ottakaa pojat vähän ääntä pois sieltä meiltä, pikkusen kiertää tänne takaisin. Ei paha. Joo. Pikkasen volaa. Vähän hifejä pienemmällä. Joo. Vähän vassoa ja vähemmän volaa, niin se on hyvä. Kyllä. Eli mitä tosta voidaan ottaa? Mitä tosta nyt voidaan ottaa tavallaan kiinni näille kaikille muille, ketkä haluaisi lähteä kisaamaan ja treenaamaan, niin heti vaan sinne höntsäpäiville, niin klippejä mukaan. Jep, sitäpä. Ja sekin, että vaikka siellä höntsäpäivillä, niin ei meilläkään ollut ikinä tarkoitus lähteä kilpailemaan, että kunhan vaan ajeltiin ja yritettiin tehdä niin kuin parhaamme. Mutta sitten pojat yllytti tai siis niin, se alkoi kun sen treenin ansiosta, niin se alkoi sujumaan se ajo, niin pojat alkoi sanomaan, että pitäisikö koittaa. Ja tosiaan sit löytyi se Muumin autokin sopivasti myynnistä, niin ei tarvinnut tuhota sitä katuautoa. No, siitä se vaan pikkuhiljaa lähtee aina rakentumaan. Miten sitten joo. 16, ajoiko se muita kuin se yhden kisan vai menikö useampikin kilpailuta sitten ensimmäisen vuoden jälkeen? Joo, sitten oli heti Artukainen siihen perään, se ajettiin silloin tokana kisana sillä kaudella, niin sieltäkin tuli voitto heti siihen perään. Ja sen jälkeen oli muistaakseni Motoparkki, siellä oltiin taas Jukan kanssa finaalissa ja Jukka voitti silloin sen. Se oli ihan ansaittu voitto, että ei vaan voinut mitään. Jukka tulee sen Motoparkin mäen niin nätisti, että siellähän sehän oli Tultsiakin vasta, oliko se Tultsi? Joku virolainen siellä oli silloin Pro'n finaalissa, niin Jukka oli sitä vastaan ja näytti vähän kaapipaikkaa virolaisillekin. No, Jukan pitäisi kyllä ajaa enemmän. Kyllä se tulee vielä ajamaankin. Itse sitä mieltä aina, että ei se osaa ajaa, mutta niin jostain syystä aina kaikki. Se on erikoismies, kun yleensä se menee niin päin, että sä oot siellä hytissä ja sä luulet osaavassa ajaa ja se näyttää ulos huonolta. Ja Jukka on taas aina sitä mieltä, että ei tästä ole yhtään mitään ja se näyttää ulos ihan järkyttävän hyvältä. Joo, nimenomaan. Se on kyllä puikko-ukko. Mitä on. Milloin tapahtui siirtyminen SM-tasolle? SM siirryttiin sitten seuraavana sen kauden jälkeen, että me tultiin siinä. No itse asiassa siihen liittyy toinen tarina, jos on aikaa, niin selitän. Meillä on mitään muuta olekaan kuin aikaa, kerron toki. Kerro. Joo, me oltiin siinä sarjan kärjessä toiseksi viimeinen kisa oli Lapualla ja siellä sitten SR päätti antautua, että siinä tuli tunnit täyteen ilmeisesti ja Männän tappi oli ainakin poikki, en tiedä oliko siitä aiheutunut, mutta joka tapauksessa niin oli aika solmussa se kone ja sitten pohdittiin, Jukka pääsi siinä kohtaa sitten kuittaamaan ohi sarjapisteissä ja me ajateltiin, että no ei voi mitään, että annetaan olla ja sitten pojat alkoi siinä vähän yllyttää, että olisiko se RP sieltä katuautosta, jos sen laittaisi kuitenkin siihen viimeiseen kisaan, niin pääsisi koittaa, että päästäänkö takaisin kärkeen. Ja siinä sitten tuumasta toimeen ja Toni siinä otti sitten koneen pojasta ja otettiin ja sitten kasattiin se siihen kilpa-autoon ja SR lähti siinä kohtaa sitten huilaamaan ja siitä sitten tosiaan SR:n kaikki käyttökelpoinen osa meni tuohon Santerin Pemariin ja saatiin RP laulamaan ja käytiin testaamassa, kaikki toimii ja oltiin sitten finaalissa Botnialla viivalla. Siellä sitten harjoituksissa antautui turpo, ei se kokonaan antautunut, mutta alkoi vähän päästää läpi, niin ei se toki hirveästi ajoon vaikuttanut, mutta kuitenkin niin kolmanneksi tultiin siellä, mutta Jukka voitti sitten mestaruuden ja siinä oltiin sitten Pro 2 kakkosia. Ja sen jälkeen päätettiin, että se riittää meille, että ei me ajeta enää Pro 2. Laitetaan saman tien sitten, kun se SR luovutti, niin pistetään sitten auto kilpailukykyisemmäksi, että pystytään SM ajaa. Ja alettiin tietysti paremmalta otettiin oppia, niin Jukalta kopioitiin toi 2-idea. Vakio 2-tätä sinne ja sitten oltiinkin SM-viivalla 2017. Joo. Mites tämä 17 kausi sitten paketoituna niin sujuu tämän Vakio JZ:n kanssa?
Se sujuu oikeastaan ihan hyvin. On aika kullannut muistot. Niin. Tekniikkamurheet oli tosiaan jo semmoista pientä, niin kuin varmaan on tuttuu kaikille, niin niin, yllättävänkin paljon. Joo, meillä oli tota, siellä oltiin, tosiaan ensimmäisessä kisassa oltiin, löydettiin itsemme SM-finaalista ja se oli tota aika, no niin, lajitteluvoitto tuli sieltä, että se, niinku, se oli yksi uran kohokohtia kyllä, että siinä heti ekassa SM-kisassa lajitteluvoitto ja sitten oltiin vielä finaalissa ja tota, pojat kuittailee mun siitä vielä tänäkin päivänä, kun mä halusin pakoputkea semmoisen joustoputken, ettei, tota, ettei turbotiivisteet palaa, että se vähän antaa periksi. Ja sehän antoi niin periksi, että siinä oli tota se sisäverkko lähtenyt kävelemään ja se toimi semmoisena, no miten se nyt, kuristimena siellä pakoputkessa. Ja lähdin tosiaan finaalivedossa pöytälaakson perään ja tai tuossa lähtökiihdytyksessä ihan järjetön pamaus ja pakoputki meni poikki. Mä kysyin, tai MSK tietysti vähän jälkeen ja se oli sitten siinä se finaali. Tosiaan myöhemmin selvisi, että se oli pakopaineesta niin kuin katkennut se joustopala. Että siinä oli heti semmoista pientä häiritsevää tekijää. Varmaan tästä nykyisestä kokoonpanosta ei enää löydy joustoa. Ei, joo ei, ne jätettiin sitten pois. Mä vieläkin vitsailen, että pitäisikö laittaa, koska nyt meillä palaa noi turbotiivisteet. Niin. Ikuinen noidakään, molempi parempi niin sanottu. Joo, joo sitten oli tosiaan 2017 hukkaporttiongelmia, että välillä oli tota hukkaportti kiinni ja välillä se oli auki koko ajan. Meillä oli silloinkin vähän todennäköisesti liian pieni pakopesä, että lämpöongelmaa, niin kaikkihan sieltä suli. Suli tota, ja sitten oli bensapaineen ongelmaa, noi suodattimet meni tukkoon ja tota, sitten oli vielä semmoinen pieni käyntihäiriö siihen loppukauteen, että et Kemorallahan finaalissa tota, niin auto ei käynyt kuin jollain 5-4 sylinterillä. Joo, sitten oli kytkin luisti, me pääsi tota, laatikosta vuotaa öljyä suoraan kytkiasetelman sisään, niin se oli esimerkiksi Venetsia driftingissä, niin oli aika jännä puolenvaihdos, kun kierrokset nousi ja auto ei tehnyt puolenvaihtoa, että se oli vähän haastavaa ajaa. Mutta tosiaan sillain, kaikkea semmoista pientää, mutta ihan hyvin se meni loppujen lopuksi, että SM3 oltiin sitten tota, loppujen lopuksi. Se oli kans niinku enemmän mitä oltaisiin ikinä uskottu, että pystytään tekemään. Niin, meillä oli tavoite 10 sakkiin. No se onnistui aika reippaasti. No. Täytyy kyllä sanoa, että tota, noiden tai ton niinku tekniikkamurhen listauksen jälkeen, niin sit kun viimeinen niitti, että no oltiin kuitenkin SM3, niin on se ihan kohtalaisesti kyllä pajotettukin siellä kilpailussa ja puristettu niin kuin väkisin menemään niiden vikojen kanssa, että ei ole vaan niin lyöty hanskoja tiskiä, no lähdetään kotiin ja joo, nimenomaan, että sen takia tämä porukka on ihan uskomaton, joka mulla on tässä ympärillä, että se autos on vikaa, vaikka se on pientäkin, niin siinä kohtaa joku voisi heittää hanskat tiskiin, mutta pojat pistää patenttia sinne ja sitten taas ajetaan. Ja päästiin kuitenkin ajaa joka kisa ja ja tuota, päästiin ajaa joka kisa ja vaikka vähän tuommoisella ontuvalla autolla. Siitä täytyy poikin edelleen muistuttaa, että hienosti tehty. Ja tässä on se syy, minkä takia me haluttiin, että koko tiimi on tässä. Vaikka se tuli vähän niin kuin viime hetkellä, eli tämä idea tuli tänään, niin me haluttiin, että koko tiimi on, koska koko kauden, viime kauden ja tämän kauden on rummutettu, tai sä oot sanonut, että tiimi on se, mikä tämän tekee, niin yep. Se on mun mielestä erittäin oikeutettu, että koko tiimi saadaan nyt tähän niin kuin mukaan, eikä jutella pelkästään kuljettajan kanssa. Ehdottomasti. Kyllä se fakta niin kuin viimeistään SM-tasolla alkaa olemaan se, että tota, no, niin jos meinaat pärjätä, niin sellainen niin kuin kuljettaja plus yksi henkilö niin ei yksinkertaisesti vaan riitä, ja ne, ketkä on niin kuin pystynyt pärjäämään siellä, niin tavallaan silloin se vasta niin kuin valkenee, että tota noin, niin oikeasti niin sitten vain niiden jätkien avustuksella sä pystyt pärjäämään, että sitten sä huomaat, että ei tästä olisi koskaan tullut mitään ilman sitä porukkaa, ja aivan varmasti pätee myös teihinkin. Niinpä, just näin, että se on, sitä ihmiset aliarvostaa, sitä miten tärkeä se
se ensinnäkin niin osaava porukka, mutta se, että se on se hyvä fiilis ja kaikki on siinä mukana omistautuneita, niin se on tosi tärkeää. Niin, no voihan siellä varikolla olla 20 äijää pölpöilemässä, mutta siinä vaiheessa kun autoon tulee joku vika, niin jos kukaan ei osaa tehdä sille mitään tai ei se yritä, niin ne 20 äijää on ihan yhtä tyhjän kanssa siellä. Jep, nimenomaan, ja driftingissä varsinkin, niin kisapäivä on sillain aika tiivis ja kaikki pitää tapahtua nopeasti, niin se ominaisuus on tärkeä mekaanikoissa, että se välähtää niin heti. Kyllä. Varsinkin siis 5 minuuttia. Vika ei ole tiedossa, on vain oire, ja sulla on 5 minuuttia aikaa selvittää ja korjata se. Se on tosi lyhyt aika, niin silloin kysytään. Se on lyhyt aika. Silloin kysytään. Ja tästä päästäänkin erittäin hyvänä aasinsiltana. 2018 Artukainen tolppa. Kertokaa tästä. Tää oli, mulle tuli siis, mä olin itse katsomon puolella, mutta mulle tuli kylmät väreet, kun mä näin, että mitä ihmettä. Kun mä, joo, se kun ensin, oli. Mä katsoin, että jaha, Heinonen veti sinne tolppaa ihan sukkana. Ja itse asiassa sehän on nimetty nykyään Haukan tolpaksi. Koska Haukka oli ensimmäinen, joka sen teloi, ja siinä ei tähän päivään mennessä ole ilmestynyt uutta umpioa sinne tolpan päälle, kun Haukka sen pudotti 2015, kun se oli. Todennäköisesti. Joo. Niin. Ei kun 16, koska mä ajoin Haukan perässä silloin, kun se veti siihen tolpaan. Ai joo, okay, joo, no saatit ajolinnat sit siitä tähän 2018 suoritukseen, että siellä se tolpa ei edellä. Ei se perhaa siinä vielä, kun se tolpa. Niin mieleen. Niin. Kyllä. Niin, Se oli jotenkin niin käsittämätön ja siitä jäänyt oikein mieleen, että Heinosella on niin kuin varmaan siis yhtään muita tiimejä vähättelemättä, niin ehdottomasti paras tiimi, mitä Suomesta löytyy tämän lajin parista. Koska mä katsoin, että auto on aivan soseena. Ja se oli harmi homma Heinosen, ajot oli siinä ja yhtäkkiä Kolhmaisen Harri huutaa kuuluttajatornista, että Heinonen ottaa 5 minuuttia. Anteeksi, mitä ottaa? Mitä? Ja sitten se auto on vielä siellä viivalla. Okei, se näytti enemmän putkirunkoautolta kuin Nissanilta, koska siinä ei ollut niitä kodinosia enää mukana. Mutta siis se, niin kuin se uskomaton suoritus. Kyllä täytyy sanoa, että muisti palaa pätkittäin, niin mä itse asiassa olin tuomarina siinä kilpailussa. Tuli nyt vasta tosiaan mieleen, että mähän näin takaisin. Ja kyllä tuomaritornissakin todettiin, että no se oli siinä ja pistettiin päätä kämmeneen, ettei hemmettiin. Että oli niin hyvännäköistä vetoa, että olisi ollut makea, ettei olisi käynyt mitään tuommoista. Mutta sitten kyllä siellä niin taputukset lähti välittömästi meiltäkin, kun todettiin, että ei helvetti, että siellä ollaan taas. Että taas vedetään, että millä järjellä. Joo, se oli kyllä uskomaton. Tosiaan se oli Pöytälaaksoa vastaan. Ollaan varmaan joka kisassa kohdattu, mikä ollaan ajettu, minkä Juha on ajanut. Niin siinä tosiaan heti kauden alussa kohdattiin, eikä ollut vielä edes finaali, että taisi olla top 8, olisiko ollut. Niin mä lähdin Juhan perään. Niin, kumpis lähti ensin? No se ei siinä ole merkitystä, mutta tosiaan lähdin vähän ahneesti siihen Juhan perään, että se viime vuoden Artukaisten häviö mielessä, niin ajattelin, että nyt en ainakaan jäi jälkeen. Lähdin siihen perään sitten kunnolla ja Juha olikin sitten hiukan hitaampi, mitä mä odotin ja osuin siihen takanurkkaan ja siitä auto suoraan ja etupäästä pito pois, niin siinähän oltiin sitten ihan matkustaja ja tolppa odotti sitten siinä kuinka ollakaan ne kentän laidalla. Ja edelleen. Siihen nokkaan. Sen jälkeen se on siellä vieläkin. Joo, se on tosiaan siinä. Ja siitä sitten mä sanoin heti, siinä joku tuli tietysti kysymään heti, että ajatko vielä. Mä katsoin autoa, pyörät osoittaa mihin sattuu ja kuitua siis. Mitä? Niin, öljykuuleri oli paskana, että öljyvuosi. Ja mä sanoin, että joo, ei me ajeta. Että tää oli tässä ja lähdettiin siitä sitten hinurilla varikolle. Ja mä tietysti ihan maani myynenä siinä ja pahoittelin poilleni. Siinä kohtaa. Joo, siellä oli sitten kaikki jo vastassa varikolla ja mä sanoin, että no tää loppui nyt tähän, että ei hyvin alkanut. Toni alkoi siinä sitten katsomaan siinä kohtaa muut pojat, että hetkone, mitäs tässä nyt onkaan. Ja alkoi siinä jo lavalla sitten niin kuin isompia oikomaan ja katsomaan. Ja Heidi, Hiltusen Heidi siinä sitten
huusi, että ei saa koskea vielä. Näpit irti niin kauan kuin auto on lavalla ja pojat siinä sitten jo tyyli, sanoin kuvallisesti, niin moottorit kävi siinä jo tyhjää ja odotti, että saa näpit kiinni siihen autoon. Sitten auto oli maassa ja kello lähti käymään, niin mitä siinä nyt oli? Raidetanko oli vino. Onneksi ei mitään tukivarsia ollut mennyt isompaa vinoa. Etutolppa vääntyi ja öljykuuleri oli tosiaan paskana. Et mä en tiedä, miten ihmeessä pojat sen ohitti tossa siinä ajassa, mutta tosiaan Teemu sen taisi hoksata, että sen pystyy siitä öljysuodattimen jalan palikasta ohittamaan sen vuotavan kuulerin. Ja kaikki kuituosat tietysti lähti pois, niin kuin sanottu, niin sen näytti ihan putkirunkoautolta. Ja siinä sitten kello kävi ja jossain kohtaa aloin niin jo näyttää kysymysmerkissä, että helvetti, että joutuuko tässä ajamaankin vielä. aloin vetää kypärää päähän ja meni autoon istumaan ja kello kävi ja mä odotin ja pojat hääräs hirveän hässäkkä varikolla. Ja tietysti kaikki työkalut hukassa niin kuin nyt normaalisti on. Niin. Mutta jollain, en tiedä millä ilmeellä, niin pojat sai sen 5 minuutissa kuntoon ja auto alas tunkilta ja siinä sitten mä lähdin liikkeelle, niin se fiilis, mikä siinä oli, kun siitä auto saatiin liikkeelle, ja siinä oli sitten yleisöä kertynyt jo jonkun verran siihen meidän pilttuun ympärille, ja siitä sitten ne taputukset ja peukut, niin kaikki mitä siinä lainappia ajaessa tuli, niin se on kyllä ihan, vieläkin tulee kylmät väreet, se oli ihan huikea fiilis. Kyllä, pakko myöntää, että kyllä meikäläinenkin siellä aidan vieressä huusi aika kovaa, kun Heinonen on viikolla, anteeksi mitä? Tuossa on kyllä laajin suola, kun voi tapahtua ihan mitä tahansa ja sitten just tuommoisiin täysin odottamattomiin käännetään ihan niinku ihmeellisiä tapahtumia. Näkee, että ei niinku 5 minuuttia, se on niin lyhyt aika, että ei millään ja sitten tapahtuu jotain tuommoista, niin se on kyllä niinku hienoimpia kokemuksia, mitä tuommoisen lain parissa pääsee kokemaan. Ja tässä vielä se niinku oikein korostuu se, että jos niinku se on ihan tiimistä kiinni, että toisille 5 minuuttia, se on ihan tekemätön paikka. Teidän tiimille ei ongelmaa. Siinä kerittiin varmaan tuumaustupakatkin siinä vielä polttelee, että mitäs tälle tehdään. No itse asiassa me säädettiin hiukan pyöräkulmiin säädettiin vielä. Niin 1,5 minuuttia jäi aikaakin, niin hiukan pyöräkulmiinkin ehdittiin katsoa, ettei tarvinnut ihan sokkona lähteä vetää pyörät osoittain, mihin suuntaan sattuu. Se oli kyllä huikea. Ja renkaatkin ehdittiin vaihtaa sitten. Tässä alkaa niinku kulminoitua, että minkä takia Lauri Heinonen on tämän kauden Suomen mestari. No itse asiassa, kyllähän me ehdittiin siinä. Odotas nyt, siellä oli öljykuulari oli susi. Tolppa oli vääntynyt. Raidetanko oli solmus. Ja teillä meni, ja tiimillä meni noin 3,5 minuuttia aikaa korjata nämä kaikki. Joo, ja nimenomaan se öljykuuleri oikeasti, että se auto vuotaa öljyä, kun se menee varikolle, niin siinä kohtaa siitä mä ajattelin, että ei niin kuin mitään käry, mikä sieltä poikki, mutta todennäköisesti joku aika kriittinen. Mutta niin vaan, pojat laittaa. Mä olin jo luovuttanut. Aivan käsittämätöntä. Pakko, hattu on nostettava. Ei voi muuta sanoa kuin hattu on nostettava. Mitäs sitten? Ja niin tosiaan pojat muisteli tuossa, että ahtoputkikin siinä meni lyttyyn ja se sama ahtoputki sitten koitu kohtaloksi siinä Henkkaa vastaan, kun auto hidastui ja tietysti teho vähän hävisi, niin Henkka tuli siinä päin, mutta Henkka tuli ilmeisesti aika lujaa sieltä, kun se meni one more timeiksi sitten. Mähän en toisella vedolla sitten enää päässyt oikein luisussakaan enää. Niin, sitten oli 5 minuuttia jo käytetty. Niin. Mutta ihan hirveä munkki, niin Henkalla hajosi sitten siinä kohtaa toi apulaitehihna, lähti irti, niin Henkkakin oli siinä kohtaa jo sitten käyttänyt 5-minuuttisensa, niin se oli ihan, me saatiin niinku ojennettuna kolmospaikka sieltä. Se on tuuriakin ollut matkassa. Mä muistan tämän apulaitehihnan episodin, koska nyt taas aavistuksen kiertää sieltä teidän veikkaista tänne. Ootas, mä katson, mitä me voidaan tehdä. Äskeisen kuvauksen perusteella tehän pystytte tekemään siihen mitä tahansa. Niin. Niin. Auttako yhtään? Joo, kyllä. Eli mä muistan Artukaisesta myöskin tämän apulaitehihnan episodin siitä, että
Sebulla, eli Sebastian Engblomilla, hajosi auto lähdössä. Olisiko mennyt vetaripoikki? Ja ilmeisesti jossain oli käynyt jonkinlainen kommunikaatiokatkos, sillä kaikki rupesi tyrkyttää Sebulle itsetan noita apulaitehihnoja. Sieltä tuli vissiin 5 vai 6 vai 7 niitä apulaitehihnoja sinne Sebun pöydälle. Tossa on sulle se kuulemma tarvii tällaisen. Ja Sebu vaan ihmetteli, että en mä tarvii, mulla on vetaripoikki. Ja samaan aikaan varmaan Haampa on ollut sille, että onks kellään apulaitehihnaa ja Sebulla on niitä 7 siellä pöydällä. Kävin kysymässä. Mutta hei, miten avuliasta, että ne hihnat tuli vaikka. No, vaan vähän väärälle kaverille. Vaikka ei ollut tarvetta. Niin, kyllä. Vähän väärälle kaverille, mutta ajatus on tärkeä. Kyllä. Näin on. Eli Artukaisista kolmospytty sieltä aika kohtalaisesti värikkäiden vaiheiden jälkeen. Mites loppukausi, tai siitä eteenpäin, miten tämä rakentui tämä mestaruuskausi tänä vuonna? Joo, pitää oikein muistella. Sitten taisi olla Kuopio. Oliko? Joo. Joo. Kuopio, se rata, niin mä tykkään itse ihan hirveästi. Se on niinku semmoinen, mä tykkään niinku japsiradoista, mitä nyt on kattonut videoita, niin ne on semmoisia pieniä teknisiä. Kuopio on vähän samanlainen, että siinä pitää olla tosi tarkkana, että se auto pysyy vauhti päällä ja käsissä. Niin tykkäsin siitä, ja Kuopiossa ollaan ajettu aikaisemminkin edellisellä SM-kaudella, ja silloinkin meni lajittelut vähän huonosti, että ja niin kuin nytkin tällä kaudella, että me oltiin jossain 5 sakissa, oltaisiko oltu 5, niin ei oltu ihan tyytyväisiä, mutta sitten pienellä kiukulla kaavioon, ja taisi olla Viikki vastasi ensimmäisenä, ja Viikki vastaa oli, sen muistan, että oli ihan hemmetin liukas auto yhtäkkiä, että perä lensi niin kuin ihan, en keksi minkä takia, mutta ihan ei pysynyt niin kuin yhtään lapasessa, ja siinä sitten en pysynyt perässä, ja jäätiin vähän, ja se meni one more timeksi. Mutta siitä sitten toisella kerralla saatiin vähän lisää, tiputettiin rengaspainetta, niin saatiin taas auto ajettavaksi, ja päästiin siitä jatkoon. Ja sitten muistanko oikein, että oli Pöytälaakson Juha oli sitten seuraavana vasta Stop 8:ssa. Ja siinäpä oli sitten yksi uran kohokohtia, kun hallitseva Suomen ja Euroopan mestari, niin saatiin tiputettua siitä sitten Top 8:ssa. Et siinä meni kyllä ajot niin nappiin, että en edes voi kuvailla sitä sanoa, mikä se fiilis mikä oli, kun lippu heilahti sinne Juhan suuntaan. Tai siis mun suuntaan. Se oli kyllä huikea. Siellä oli, vastaanotto oli varikolla. Pojat oli niin liekeä, että hyvä, ettei lähtenyt autosta kattoon irti. Pojat hakkas siihen. Ja vaikka tälleen niin kuin toimihenkilön asemassa, niin pitää pyrkiä pysyä, tai pitääkin, ei pidä pyrkiä, vaan pitää olla puolueeton. Niin kyllä mä silleen, niin kuin, että sieltä aika äänekäs oho kuului sieltä lineupista meikäläisen suusta, kun kuuli, että ei ole jatkoa Heinonen. Joo, se oli ja se on varmaan yksi, mikä vaikutti sitten tähän mestaruustulokseenkin, että se oli tärkeä melko tiputus. Melko paljon. Jep. Ja siellä oli kuulemma. Se oli tärkeä paikka. Kuulemma Pöytälaakson varikolla oli pikkasen kypärät lennellyt tämän pudotuksen jälkeen. Että joo, voi olla. Taisi tulla vähän yllätyksenä myöskin sille tiimille, että oho, sehän putosi kasissavi. Joo, se oli just, ei muistaakseni ihan hetkeä ollut kukaan Juhaa tiputtanut Suomessa ajamalla, niin se oli ihan hieno paikka. Ja sitten siitä seuraavana päästiin eka kertaa kunnolla ajamaan niin Henkkaa vastaan Haanpäätä, ja sehän oli ihan huikea. Siinä ehtiin vielä one more time, että oli sen verran tasasta, ja se on jotenkin Henkan kanssa niin siisti ajaa, että tietää, että sieltä ei mitään. No, toki Henkka sanoi, että pikkusen hän koitti ylikulmaa siihen hämätä, mutta ne nyt osaa katsoa pois kuitenkin jo tässä kohtaa, niin ei auttanut sitten siitä jatkoa. Ja finaali päästiin, ja siellä oli sitten Määttälän Niko, joka oli siinä päivänä ihan liekeis. Kakkosvaihteella tiputti kaikki siellä. V8 kiersi ihan älyttömiä määriä.
en vaan pysynyt perässä, että siinä ihan ajamalla hävittiin, että parempi voitti. Juu, ja Määttälä kyllä, vaikka tämä jo edellisessä jaksossa käytiin läpi, niin Määttälä oli kyllä, se oli niinku elämänsä parhaassa vedossa silloin, herra jeesta sentään. Sillä kaverilla silloin oli niinku, tuli silmissä, kun se sillä lähti. Mulla ei ole ohjauskehostinta. Mä ajan silti. Ei mulla toimi kuin kakkonen. Mä ajan silti. Ei mulla laturi täällä. Mennäänkö nyt, mulla katkee kohta. Ei mulla laturi enää. Joo, ei mä ajan silti. Tähän pikkuin oppina, niin jälkikäteenhän tästä on kuultu, että se rajoitti menosta, kun se alkoi kiekua se kasi niin kuin kohtalaisen kovalla kierrosluvulla, niin sit siitä on jälkikäteen kyllä saatu selville, että se kyllä aiheutti semmoisen pienen jutun, että esimerkiksi venttiini seetit painu kanteen, että ei se nyt välttämättä ihan sitä kaikkea kestä. Niin. Aika hyvin kuitenkin. No mut joo, kyllä. Mut se oli kyllä. Etkö sä pudottanut? Etkö sä Kuopiossa kuule pudottanut Kososenkin? Ajoitte sitä Kososta? En, ei ajettu Kososta. Ei Kososta vastaan, ei ole ajettu tällä kaudella. Se on, Kosunen on kans ihan ilmiömäinen kuljettaja, niin olisi ollut hauska päästä koittaa. Juu, ja se on kato. Just sitä, että ei tosiaan oltu Kososta vastaan. Kosunen ja Pöytälaakso on molemmat, ne on mun mielestä ajotyyliltään aika samanlaisia. Paitsi Pöytälaaksolla on ehkä tullut vähän semmoista niin kuin teknisyyttä sen ajamiseen, kun se on tuolla ulkomailla kiertänyt, isojen poikien kisoissa kiertänyt, niin. Mutta molemmilla on kyllä semmoinen räväkkä ajatteli, että kyllä sekin on hienon näköistä, jos ne vastakkain pääsee ajamaan, niin siinä on kyllä, siinä on menoa ja meininkiä. Jep, siellä ei säästellä, kyllä. Kyllä, mitäs sitten? Joo. Eli Kuopiossa tuli niin. Tosiaan finaalissa tukkaan, eikö se niin ollut? Joo, se oli. Ei tosiaan voittoa sieltäkään. Sitten käyrällä kuitenkin nousi jälkeen. Seuraavana oli. Niin. Niin, sitten oli Malmin osakilpailu, eli siihen Malmin lentokentällä ajettiin. Ja se meni taas vähän, mutta se meni niin kuin vaikeuksien kautta voittoa. Et siinä viimeiset harjoitusvedot, oikein perinteinen, niin mä lähdin Kaukosen kanssa harjoittelemaan siinä ja Kaukonen tuli perässä ja ykkösklipillä sitten, voi olla, että mä olin vähän hidas siinä ja Ville tuli ovesta sisään, tai ei nyt sisään, mutta tuli moikkaa. Tönäs kuitenkin ja meillä meni siinä, en tiedä miten voi liittyä, mutta meni jarrutehostin siinä sitten, että meillä on normaali Nissanin vakio jarrutehosti ollut käytössä ja kaikki nyt tietää, joka henkilöauto on ilman virtoja käytellyt, niin se jarrupolin on aika raskas tolleen niin kuin tottumattomalle ja siinä sitten piti lajitteluvetoa lähteä ilman jarrutehostinta, niin se vaati hiukan totuttelu, varsinkin kun se Malmin eka mutka oli aika tiukka, niin siihen piti vähän ottaa pois. Hiukan jännitti lähteä. Ja sielläkään ei lajittelut sitten mennyt ihan nappiin, joku nelosen sijoitus ehkä olisiko ollut. Ja sitten Kaavioon, niin siinä muistaakseni Falkki vastaan. Ja ihan hirveät sähläykset mun puolelta. Mä ajoin ykkösklipin pitkäksi, mutta sitten Palkki pyöräytti siinä kanssa takana ja pyöräytti myös edellä. Ja siitä tuli sitten one more time. Ja, mutta onneksi siitä sitten, ei niin, one more time, missä Palkki pyöräytti edellä. Niin sitten päästiin sitten jatkoon ja sitten tuli taas viikki vastaan. Ollaan aika useasti Niklaksen kanssa kohdattu tällä kaudella. Ja viikin kanssa olikin sitten ihan, sanotaan, että ehkä nyt kauden parasta ajoa, että se pääsin aika lähelle ja viikin perässä on ihan hyvä ajaa. Että tietää, että se menee kuitenkin lujaa ja pystyy ajaa täysin, että ei tarvi himmailla. Siitä päästiin sitten jatkoon ja sitten kukas sitten tulikaan. Sitten oli Mikan kanssa ei ollakaan ennen kohdattu, muistaakseni. Niin siinä oli sitten vähän paletti auki, että mitäs tähän nyt tehdään. Ja no, Mika ajaa kans hyvin ja pääsin siihen aika lähelle ja sitten pääsin vielä karkuun sitten toisinpäin ja siitä jatkoon. Ja sitten, mitäs sitten tuli vastaan? Oliko sitten finaali? Ei. Olisiko ollut? Joo, sitten oltiin finaalissa, niin Pöytälaakso Juha siellä odotteli taas finaalissa. Taas jälleen. Joo, ja sehän muodostui sitten ehkä tämän kauden yhdeksi, niin kuin sanotaan, tämmöisen ristiriitaisemmaksi tilanteeksi, mitä siellä finaalissa sitten kävi.
Joo. Ja tota noin, itse olin taas jälleen kerran silloin tuomaristossa ja tota noin... Sano vaan ensin. Mitä? Että sano sä vain ensin oman näkökulman, kun olit tosiaan siellä. Joo, joo. Mä kerron pikkusen taas vähän kaikuvaa sieltä, niin joutui keskittymään tähän omaan puhumiseen enemmän kuin kuunteluun. Tota. Joo, tosiaan, eli siinä oli aika tosi mielenkiintoinen tilanne, että mä en nyt muista, oliko se eka vai toka. Se taisi olla jo heti se, oliko se ensimmäinen vai toinen veto, missä se kolari toka tuli. Veto muistaakseni. Toka veto, joo. Ja sä olit tota noin eellä ja ensimmäisen tosiaan aika tiukka vasen se eka klipari ja heti niin kuin sen, kun se mutka lähti aukeamaan, niin Juha tuuttaisi sua konttiin ja ei ollut kauhean pahanäköinen osuma. Ja sitten sun veto kuitenkin loppui siihen ja sitä pohdittiin tosi pitkään, että mitä siinä niin kuin tapahtui. Lopulta me päädyttiin niin kuin siihen, että osuma tuli, mutta se oli semmoinen, että tota, siitä ei sun ajon olisi pitänyt muuttua. Ja tota noin, niin siitähän tuli sitten yleisöstä ja muualta aika niin kuin vastakarvainen reaktio, että tota noin, niin et nyt meni tuomio pieleen, mutta sitten me kuultiin jälkikäteen, että sulla oli oikeasti auto hajonnut siis ennen sitä osumaa, eikö se näin ollut? Joo, joo, se oli tosiaan niin. Siinä sitten oli tosin eri ahtoputki kuin Artukaisis, mutta tota, ahtoputki oli viivalta asti kuulin joku, kun tota, suhisi sieltä konepellin alta ja ajattelin, että nyt on joku häikkä, mutta lähdettiin silti vetämään ja se tosiaan se tiukka eka kurvi, niin en nyt mielestäni ollut kauhean hidas siinä, mutta Juha tuli sitten antaa pienen pusun siihen ja mulla vähän suoristui auto ja kun ahtoputki oli irti, niin eihän se jaksanut siitä enää lähteä, niin se oli sitten näin jälkikäteen niin ihan tota, ehkä ihan oikea tuomio, että kyllähän se siinä kohtaa, no itse asiassa mä olin ihan varma, että se menee mun viaksi, koska mun auto hajosi, niin, mutta siinä oli sitten yleisö, se näytti tosiaan vähän eriltä ja sitten tietysti kun tuomarit ei nyt, niin ette voinut tietää, että mulla auto hajosi, niin sitä ollaan jälkeenpäin kyselty, että mikä tämmöinen tuomio on, että saa ajaa päin. Niin, mutta ei, se on nyt ihan selkeä tässä kohtaa jo, että ei turha sitä puida enempää. Joo, sanotaan, että siinä vaiheessa tuomarointi menee siihen, että meillä on joka autosta niin kuin yhtä paljon kuin VRC-autoista tulee tänä päivänä dataa, niin saataisiin siihen ruudulle ja nähtäisiin, että okei, kaverit putosi ahtopaine tuossa kohtaa, niin se olisikin aika hienoa, mutta toistaiseksi ei asioita ole ihan näin, että se täytyy aika lailla visuaalisella puolella mennä. Joo, ja mikä pitää muistuttaa tuota katsojiakin, niin tuomareilla ei ole sitä videokuvaa siellä, mikä siellä kotikatsomoissa todennäköisesti YouTube kautta on, niin se on aika haastava paikka tehdä se tuomio siinä. Ja siitä tosiaan fanijoukkojen huutamisesta, niin ne on meikäläisen fanijoukot, jotka on kiertänyt melkein joka kisa, vai olisiko jopa joka kisa ollut mukana, niin siellä on aika kova kannatus takana. Kyllä, joo, ja eikä se on oikein. Se on pelkästään oikein, että on niinku tunteet mukana pelissä. Silloin tiedetään, että ollaan tosissaan mukana ja homma toimii. Kyllä. Niinpä. Kyllä. No sieltä sitten taas kakkossia sitä kautta, niin tota, mitäs loppukauden tapahtui sitten? Mitäs sitten ajettiin? Seinäjoki. Niin, SM-kisoista, joo, Seinäjoki. Ja tota, Seinäjoella vähän nostettiin autoa. Se on semmoinen, mikä mulla on ollut aina tärkeää, että auto on matala. Ja tota, siinä sitten takki kääntyi. Stanke. Taas yksi asia, missä takki kääntyi. Niin, stankki pitää olla kunnossa. Takki kääntyi taas ja autoa nostettiin vähän. Ajateltiin, että siellä voitetaan jotain hyötyä. Tukivarret ei ihan osoita kohti taivasta. Niin. Mutta ei se auto kyllä sen nopeampi ollut. Mutta tosiaan se Seinäjoen kattorata oli aika röykkyneet. Ja siellä sitten lajitteluvoitto. Se osui aika hyvin käteen se rata. Että siinä oli tuomareilla varsinkin niin haastetta sitä rataa sinne tehdä, kun ihan tila oli tosi pieni ja haastava. Niin. Mutta se onnistui ihan hyvin se radan teko ja tykkäsin kyllä ja laitteluissa sitten näkyi ykköspaikka. Ja siitä sitten Byronilla suoraan top 8. Ja top 8 vastaa Krisse Aalto. Ja Krisse ajaa tosi hyvin. Vähän ehkä sillä rauhallisesti verrattuna muihin, että tota, siinä joutui hiukan jarruttelemaan, mutta oikein mukava oli siinä ajaa perässä. Ja toisinpäin sitten tietysti sai vähän rakoa kurottua, niin pääsi siitä jatkoon. Ja sitten oli vastassa taas Henkka Haanpää. Henkka, ja
siellä sitten Henkka kertoi itse, että siellä oli niinku ihan kaikki pelissä siihen veto, tai niihin kahteen vetoon, että kädet oli sen jälkeen ihan makaroniin kuulemma. Ja mä en sitten pystynyt siihen vastaamaan, että Henkalla oli ihan ilmiömäinen seuraaminen siellä. Ja Henkka pisti meidät sitten pronssifinaaliin ja meni itse finaaliin. Ja pronssifinaalissa tuli sitten taas Keskikorpi vastaan, eikö niin ollut? Joo. Ja Keskikorpi sitten, en nyt muista, kävikö jotain virheitä puolin ja toisin. Niin. Joo, Mikael oli ilmeisesti eka kertaa Westlakea alla siellä, niin yllätti vähän pitoja. Niin, jotain virheitä sitten ilmeisesti tuli. Ari tuossa vaan kertoilee. Ja tosiaan siitä sitten pronssia kuitenkin, että podiumille kuitenkin. Taas kerran. Joo. Uusipohjalla veisi ja siellä voiton. Se oli kyllä hieno. Upea ajan. Kyllä. Upea. Se näki ihan aamun harjoituksista asti, että nyt on UPElla niin kuin vedot päällä, koska se kadetti irtos siitä viivalta nopeammin kuin kukaan. Varmaan johtuu siitä, että se painaa 385 kiloa. Kuskin kanssa. Niin, kyllä. Mutta siis se ampui ja se nosti eturengasta ilmaan ihan jopa siinä niinkin lyhyen matkan entryssä. Se oli niin kiukkunen lähteä siitä viivalta, että mä tiesin, että nyt mennään kovaa. Jep, se oli kyllä, mitä videolta on kattonut, niin hyvän näköistä vetoa. Ja kuulemma ei hänelläkään vaihteet sopinut yhtään siihen rataan, mutta niin vaan. Rattimies vetää vähän väärälläkin vaihteella. Näin. Okay. Eli toisin sanoen tähän asti ainakin niin kuulostaa siltä, että tasaisuus on ollut tänäkin vuonna se valtti, millä mestaruuksia voitetaan. Sepä se, että niin kuin on vähän jäänyt kaivelemaan, niin sitä voittoa ei tosiaan sieltä Kemoraltakaan lopuksi tullut. Niin olisi sitten se avainkortti. Se oli se, mikä nyt vei meidät Suomen mestaruuteen. Niin, eli hetken, siis mikä sun loppusijoitus Kemoralla oli? Kemoralla oltiin kakkosia. Joo. Ja siis... oliko siinä välissä jotain? Niin, jos nyt mennään järjestyksessä, niin joo. Siinä oli ainakin Netsi käytiin ajaa Pesämäen osakilpailu ja sieltä napattiin voittoa. Se oli ihan... Niin, todellakin joo. Sieltähän tuli sitten niinku isoa menestystä. Joo, se oli meidän ensimmäinen pro-tason voitto ja siinä oli kyllä fiilis oli taas ihan huikea. Siellä oli kuitenkin aika, meillä sattui, siis mä oon tyytyväinen, että sattui niin moni virolainen kuljettaja vastaan läpi kaavion, että se oli hauskaa ja vähän oudompia kavereita vastaan ja sitten kaikki meni hyvin, niin päästiin vielä finaaliin Tultsiin vastaan ja Tultsilla oli kuulemma auton kanssa jotain ongelmaa, että kytkin luisti oudosti sitten jossain kohtaa ja muuten se sitten toimi, että en tiedä mikä häikkä oli, mutta kuulemma sen piikkiin meni. Taitaa Virossakin olla se mentaliteetti, että vika ei löydy kuskista vaan välineistä. Ei vaan kehannut myöntää, että ei pärjännyt Suomi-pojalle. Niin, siis hyvinhän se ajoi, mutta jos se väärä vaihde on siellä tuvassa, kun sitä kytkin polkaisee ja se kytkin luistaa, niin onko se sitten auton vika? Nyt vaan spekuloin, mutta kuitenkin. Ihan vaan yleisen tason spekulaamista, että ei mitään lähdetä tässä. En ota virallisesti kantaa. Spekuloin vaan tässä ääneen. Niin, nimenomaan. Livenä joka paikkaan, kyllä. Netsistä voittoja nyt sitten ensi kaudella tekee sitten vähän mieli käydä hakemassa ihan kokonainen Netsi-sarjavoitto kotio takaisin joo, Suomeen. Niin, katsotaan nyt pystytäänkö ajaa koko Netsi, mutta ulkomaille joka tapauksessa mieli vie, niin katsotaan, Netsi voisi olla semmoinen seuraava askel. Se on aika luontainen askel mielestäni, koska suurin osa kisoista on, tai siis kaikkihan ne on tässä ihan niin kuin laivamatkan päässä. Kyllä, ja voi kyllä lämpimästi suositella, ne on silleen hauskoja tapahtumia kanssa, se on ihan... Vähän riippuen, millaiseksi se sarja muodostuu, mutta ollut monena vuonna kyllä silleen mielenkiintoinen. Ja ei ole liian raskas kierrettävä niin kuin muiden sarjojen ohella tai silleen niin kuin suomalaiselle tämä tähtee. Että joku Masters on sitten taas jo ihan eri luokassa, mutta se Netsi on semmoinen aika vielä harrastaja ystävällinen, sanotaanko näin.
Jep, sitä just kun tota, meillä kuitenkin toi budjetti on aika pieni loppujen lopuksi, niin se koko Mastersin kiertäminen tuntuu niin semmoiselta, että tietysti jos tukijoita löytyy, niin totta kai me lähdetään, mutta mistäpä sitä. Niin, jos nyt edes netsiin löytyisi tukijoita, niin joo, ajetaan se ensin. No kyllä tällä, niin kuin tämäkin haastattelun levikillä, niin luulen, että budjetti nousee satoja tuhansia, että voitte siihen alkaa varautua, että puhelin alkaa soimaan. Kyllä täällä aivan, pitäisikö vaihtaa jo englantiin, että saadaan väestä levikillä? Kyllä voidaan kohta vaihtaa. International sponsors. Kyllä. Joo, tota niin, sitten oli tosiaan vielä, käytiin ajaa Venezia Drifting, joka oli taas aika mielenkiintoinen rata, että ihan hienosti pojat oli saanut sen kasaa sinne, ja siellä ei tosiaan menestystä tullut, että Pöytälaakson Juha tiputti siellä, ja sitten Kemoras taas kohdattiin Juhan kanssa finaalissa tosiaan, ja siitä tehtiinkin itse asiassa protesti siitä finaalivedosta, että se ei ollut meidän mielestä ihan tota niin selkeästi Juhalle, mitä olisi pitänyt olla, että ehkä jopa One More Time olisin laittanut siihen itse nyt, kun on videota katsonut. Mutta mitä tota noin, niin nyt tota, tämä on mielenkiintoinen aihe siinä mielessä, että protesteja tehdään todella vähän suomalaisessa driftingissä, ja tota noin, niin se on myös johtanut, se on hieno asia, että niitä ei tarvitse enempää tehdä, mutta se on myös johtanut siihen, että se koko käytäntö on pikkusen niin kuin pimennossa, ja tota, ei ole kaikille ihan selvää, ja nyt te kun taistelette Suomen mestaruudesta täysillä, niin silloin pakko olettaa, että tuommoisella tiimillä sekin asia on sinänsä niin kuin tutkittu etukäteen, että miten se sitten tehdään ja miten se tapahtuu, mutta tota, mistä niin kuin varsinaisesti, mistä aiheesta teitte protesti? Tota, meillä oli siinä Ari spotterina spottasi sen, tota, että Juhalla se yksi puolen vaihto oli tota, se oli niin hidas, että se auto oli jo suorassa. Niin kuin meidän näkökulman mukaan. Ja mulla ei vastaavaa virhettä en tehnyt, niin sen takia olisi sitten. Niin, ja mä olin sitten, tai veto oli kuitenkin muuten hyvin tasainen. Ja sitä. Ollaan tossa nyt pari kaverin kanssa puitu, mutta tosiaan ei, se on nyt se mitä on. Ja siinä kohtaa me tehtiin se protesti, koska sitä voittoa ei ole tullut, ja se oli meidän mielestä niin tasainen veto, että siinä oli sitten aika kova. Että vaikka mestaruus oli jo varmistunut, eikä se ollut siitä kiinni, niin oltaisiin silti mielellään se voitto otettu. Vaikka ihan ajamalla uudestaan sitten. Niin, kyllä. Ja totta, oli, niin. Tuomaristoon näytettiin videopätkää sitten vielä, mutta eivät sitten muuttaneet päätöstään. Joo, siihen on varmasti ollut sitten taas tuomaristolla oikeat perustelut asiaan, mutta tota noin, niin toki noin se pitää toimia, että jos kokee epäoikeudenmukaisuutta, niin siitähän on pakko sitten tehdä tosiaan virallinen protesti paljon mieluummin kuin se, että kyräilee vaan sitten omineen ja jättää asian haltuun ja pui vaan jälkikäteen sitten. Joo, sitäpä, että tota, ei, tosiaan sitten se olisi jäänyt kaiveleen niin paljon, että katsottiin se kortti katsottiin sitten, että kun semmoinen mahdollisuus on, niin eikä mitenkään kevyin perustein, että eihän ollaan monta kertaa ihan vaan nielty se häviö, mutta kuitenkin. Nyt oli niin ison osan tiimissä. Tiimissä oltiin niin isosti sitä mieltä, että tämä ei mennyt nyt oikein, niin sitten päätitte tehdä tota ihan rehellisen. Joo, eikä pelkästään meidän tiimi. Niin, ei pelkästään meidän tiimi, vaan tota, siinä oli muitakin tiimejä, muiden tiimien spottereita, jotka oli vähän samaa mieltä. Niin. Mm. Ja yleisöstäkin oli sitten muutkin kuin ne meidän kannustusjoukot, niin oli vähän samaa mieltä. Kyllä. Sen takia siitä saatiin sitä protestia väsäämään. Joo. Tuossa tota, oikeastaan yhtenä pointtina tulee mieleen, että Suomeenkin pitäisi saada mahdollisimman nopeasti, mikäli resursseja vaan jostain löytyisi, niin tuomaristolle toi replay-mahdollisuus, että joka veto katsottaisiin videolta jälkikäteen, niin kuin se muualla Euroopassa käytännössä on. Se auttaisi noihin aika reilusti, että poistaisi ehkä nämä vähäisetkin protestimäärät, mitä Suomessa on, ja loisi tästä asiasta vielä pykälän verran oikeudenmukaisempaa. Mutta tota, kaikkea ei voi saada, ja Suomessa on kulurakenteet on niin pinnalla, että jollei sitä joku sponsoroi, niin se on aika haasteellista. Näin on. Joo, Arilla oli tuohon vielä asiaa sanottavaa, niin mä annan hiukan mikkiä sille. Kerro totta kai, Ari. Anna tulla. Kuuluuko hyvin? Kyllä, hyvin kuuluu. Anna tulla. Joo, eli siis
sitä vaan sanoin, että nimenomaan se replay-mahdollisuus olisi tosi hyvä. Ja sitten oikeastaan yhtä tärkeänä lähinnä pitäisi sitä, että tuomarit saisi sen yleisölle kerrottua, jos on sellainen tiukka tilanne, että mietitään päätöstä, että ei ole tapahtunut mitään selvää pyörähdystä tai mitään muutakaan, että on tasaiset vedot, niin edes ne tuomarit perustelisi yleisölle, että mitä siinä tapahtui ja millä perusteella he päätöksen teki, koska tässäkin tilanteessa ja monessa muussakin kilpailussa tämä meidän varsin äänekäs kannattajajoukko niin on aiheuttanut sen, että nimenomaan näistä päätöksistä niin kauhean ulvominen kuuluu sieltä yleisöstä, niin sitten ihmiset jää ihan haavi auki, että no heidän mielestään tämä meni näin, mutta tuomarit päätti näin, niin siihen ei koskaan yleisö saa vastausta. Ja kuitenkin yleisöllä tätä lajia tehdään, niin se olisi hieno juttu, että Kilpisen Jukka taisi joissakin kilpailuissa joskus olla niin kuin, vähän niin kuin kommentaattorina. Ja sitä häntä henkilönä siihen hommaa ja muutenkin sitä toivoisin kyllä. Yleisön kannalta siis. Joo, lähinnä. Ehdottomasti. Ja Jukka itse asiassa olikin Venetsiassa tänä vuonna ainakin. Tänäkin vuonna. Niin, ja tänä vuonna mun mielestä ainakin sillä lailla nimenomaan, että ei ollut tuomari, mutta oli nimenomaan kommentaattori. Ei ollut edes tuomariston kanssa samassa paikassa, mutta selvitti kommentaattorin ominaisuudessa sitten kuuluttajalle, joka taisi olla Puuhis, niin, niin näitä vetoja sitten jälkikäteen läpitte. Ja tästä on itse asiassa Jukan kanssa ollut puhetta ja muuta, niin tämä käytäntö, mikä on myös jo muualla Euroopassakin käytössä, että vetojen jälkeen, jos on vähänkään epäselvää, niin tuomaristo kommentoi vetoja yleisölle, niin pitää käytännössä, sanotaanko näin, kuka sen toteuttaa ja miten se tehdään, mutta ensi vuonna niin täytyy olla kyllä Suomessakin käytössä. Siitä on hyötyä todella paljon. Kyllä, että tämä taso alkaa olemaan sen verran kovaa, että se olisi kyllä hyvä juttu, että ja Jukka osaa kertoa, mitä ajoissa tapahtuu ilman tuomareitakin. Mutta tietysti kaikki olisi samassa tilassa ja sitten mikrofoni vaan tuomarille. Tuomarit saa itse kertoa, että joo, näin se pitäisi olla. Mikä heidän päätökseen johti. Kyllä. Se olisi hieno juttu niin yleisön kannalta, siis, että ei yleisö tarvitse arpoa. Niin ja myöskin. Että nimenomaan esimerkiksi tästä Malmin kilpailusta ihan täällä meillä Porissa, niin ihan tuntemattomat ihmiset, jotka oli seurannut televisiosta, niin näkee, että meillä on tiimivaatteet päällä, niin tuli koputtaa olalle ja kysyä, että anteeksi, mitä ihmettä, miten te voitte hävitä, jos toinen ajaa päin. Mm. Että täällä on saatu selitellä sitten ihmisille, niin kuin, että mitä siinä tapahtui ja miten se meni. Että se oli huono, kun se oli S-viikon kilpailussa se tapahtuma. Että ihmiset jäi todella miettimään, että miten tuo noin voi voittaa. Että kyllähän Ylisipilä siinä lähetyksessä sen Jukka selventääkin, mutta että kuitenkin silti, että se olisi hieno juttu, jos niihin saataisiin. Joo, saataisiin tuommoinen pieni selostus. Muistan sen lähetyksen itse asiassa jälkikäteen katsoneeni vielä, niin täytyy sanoa, että kyllä hattu pitää nostaa Ylisipi-Hiimänninkin suuntaan, eli Eero Ylisipilän suuntaan kommentoinnista. Se meinaa meni, niin kuin sanotaan, että kun se on erillisessä kommentaattoriboksissa, oli Eerokin siellä sen Ylen toimittajan kanssa, niin se kyllä meni lähes niin maaliin, kun se vaan voi siinä tilanteessa mennä sen jälkipuinti asiasta. Mutta joo, että Ylisipilähän ei yhtään sen enempää tietänyt, että auto on tullut vika. Kyllä, mutta muisti kyllä mainita niin kuin tavallaan näistä mahdollisuuksista, että olisiko käynyt näin ja näin, jos muistan itse oikein. Että Joo, sitä juuri, mutta että hänkään ei niin kuin varmasti tiennyt, mitä kyllä, on tapahtunut. Niin oli, mutta joka tapauksessa semmoinen. Joo. Ja toinen asia, jos minä saan tässä jotakin toiveet esittää, niin tämä tästä Kemora-osakilpailusta siis jäi vähän siinäkin mielessä vähän huono maku tästä tuomarihommasta, että ei nyt päätöksiin en puutu sen enempää, mutta esimerkiksi tämä että kun me käytiin sitten tätä asiaa kysymässä ennen kuin protesti tehtiin, että millä perusteella ja sun muuta, niin vastaukset oli vähän sellaisia, että no ei täältä oikein näe ja sun muuta, niin mun mielestäni tämä taso tuomarointi, niin pitäisi nähdä, sato tai paisto. No pitäisi kyllä. Mä olen sitä mieltä. Tosias. Joo, ollaan mutta varmaan ymmärrän, että itsekin olisi valinnut paikaksi se sadesuoja, totta kai.
Mutta tuota, ja omasta mielestäni ja monen muunkin mielestäni ihan puolueettomiakin mielipiteitä kuunnelleena, niin sieltä kyllä näki sen, mitä tarvii. Mutta kuitenkin, että muuten ei tuomaroinnista sen enempää ole niin kuin mulla ainakaan mitään sanottavaa, mutta jäi vähän huono maku vaan tollaset, että vaikka olisi tilanne niin tai näin, niin ei sitä nyt ainakaan ääneen tarvitse sanoa yleisö kuulee, että täältä ei näe. Kyllä. Se oli vähän outo kommentti, mutta kuitenkin niin, ei muuta ei mulla ainakaan mitään. Siinä on saattanut myös käydä sellainen tavallaan tuomariston ulosannin puolelta jonkinlainen fiba, että ei tarkoittanut sitä, että ei näe, vaan että tai se sitten on tarkoittanut jotain muuta. Esimerkiksi, että ei nähty, että siinä olisi tapahtunut, että heidän mukaansa he eivät nähneet, että siinä olisi käynyt jotain tuollaista. Mutta toisaalta myöskin, jos tähän jälkipuintiin lähdetään, niin toisaalta jos teillä on ollut kaikki videotodisteet sun muut siellä, että hei, ei kun ihan oikeasti se tässä näin, niin sitten kyllä se itsellänikin hieman ehkä kysymysmerkkejä herättää tuolla pienessä pääkopassa, että mikä juttu. Mutta joo, ja siis niin mehän nyt ensiksi tietysti sanottiin, että meillä on tämä video tässä näin, että tuota, voidaan vaikka tästä yhdessä katsella ja mä haluan kuulla ne perustelut. Niin vastaus oli, että ai nyt täällä aletaan videotuomaroimaan vai? Mä sanoin, että se olisi ihan jees, että alettaisiin. Niin ei tarvitsisi kiistellä, mutta kuitenkin niin, mutta ei se on nyt ollut ja mennyt ja ei siitä nyt mulla ainakaan sen enempää. Kyllä. Tuomareita on vaikea kuulemma saada tähän lajin pariin. Että se on, pitää ihan paikkansa, että tota noin, itsekin muutaman kerran tuomaroineena ja tota noin, niin, sinne yrittänyt muuta porukkaa houkutella, mutta ei ole helppoa. Ja se homma ei ole helppo, mutta tota noin, niin sanotaan, että siihenkin parhaassa mahdollisessa tapauksessa niin on kyllä tulos isoja muutoksia ensi kesäksi, että tota, katsotaan, jos saadaan tämän nimeltä mainitsemattoman mörrimöykyn kanssa niin tehtyä vähän jotakin asian eteen tässä talvella, niin, ehkä ensi vuonna oltaisiin sitten muiden Euroopan maiden kanssa samalla tasolla, toivottavasti, ainakin samalla tasolla. Joo, se olisi tosi hieno juttu ja vielä möykystä sen verran, että tota, häneltä, kun hän on ollut tuomaroimassa meidän ajoja, ja yleensä aika usein, minä ainakin varsinkin olen käynyt kyselemässä vähän perusteita kaiken näköisiä asioihin, että miksi tämä oli näin ja miksi tämä oli näin, niin hän on kyllä aina kertonut miksi ja asia on niin kuin ollut sille selvää, että häneltä on aina saanut sen vastauksen, mikä tarvii. Kyllä. Ehdottomasti. Niin se pitäisi ollakin. Poiketaanko ihan pikkusen aiheesta? Sun kanssa nimenomaan puhuttiin pitkiä pätkiä tuolla Malmilla, miten te olette reenannut, ja se yllätti erittäin positiivisesti, plus auttaa ymmärtämään, miten Lauri on kehittänyt käsiä tavallaan noin nopeasti tuommoiselle tasolle. Niin kerroksä vähän siitä samaa, mitä juteltiin silloin siellä, että miten johdonmukaisesti te olette treenannut? No, ajamalla tietysti treenattu ja vähän tietokoneellakin, että vähän virtuaali maailmassakin aika paljon Lauri ajelee. Ja nyt, jos nyt ihan alusta lähdetään, niin muistaakseni jossakin parkkipaikalla se Lauri taisi 200 siellä Volvolla paskaringin pyöräyttää ja sanoi, että olisi tästä kiva vähän. Sanoi, että no aletaan treenaamaan, että ei siinä mitään. Ja sitten se lähti, että talvet luisutettiin, minkä pystyttiin ja kesät, mitä pystyttiin. Ja nyt kun on siirtytty kilpailemaan, niin nyt treenataan sitten paljon vähemmän, koska ei budjetti anna myöden ajaa muuten vaan, että siihen täytyisi aika lailla panostaa, mutta se on nyt pari ajoa varsinkin, että kyllähän niin kuin Lauri yksinään tuota autoa jo vie ihan niin kuin pitää, että ei siinä oikeastaan nyt juurikaan, että se on yleensä aina samanlaista ja tasasta, että siihen on pyritty, että se niin olisi, että ei tule sellaisia, että yhtäkkiä Lauri saattaa voittaa lajittelut jossakin kilpailussa ja yhtäkkiä se vetää kiikarit. Me ollaan kuitenkin aika lailla ehkä viiden joukossa pysytty
oltu vähän pidemmällä, mutta suuri kärki päässä. Ja sitä on aika paljon tosiaan treenattu ajamalla ja just niin kuin on harjoiteltu, niin sit on, mä olen niitä klippeisiä laitellut ja katsellut sitä touhua ulkoa päin ja sisältä päin ja jo vähän joka suunnasta ja koittanut sitten, että kyllähän Lauri auto osaa käsitellä, siinä ei ole oikeastaan koskaan ollut mitään, että Laurilla oli isoin ongelma aluksi nämä ajolinjat, että hän ei oikein, hän aili vaan rataa pitkin keskellä, mutta hyvin toki, että niitä sitten joskus lähdettiin vähän hieromaan ja se riitti nyt sitten Suomen mestaruuteen. Vaatimattomasti. Tällä kertaa vain Suomen mestaruuteen. Totta kai siis kehitettävää on paljon vielä, eikä että meillä alkaa nyt toi auto vasta pikkuhiljaa olemaan niinku sellainen, että se vastaa niinku huippukalustoa. Et siinä on aika paljon vielä semmoisia juttuja, mitä monella muulla huippukuljettajalla ei ole. Tai siis on, että meillä ei ole. Meillä ei ole esimerkiksi huippuominaisuuksia teillä on, mitä muilla ei sitten ole, mutta se olikin toisaalta. Ei niin, vaan siis niin nimenomaan päinvastoin, että meillä ei ole sekventiaalivaihdelaatikkoa eikä 1000 hevosvoimaa. Kyllä. Tämmöisiä, että nyt alkaa vasta, saatiin vasta syksyllä vähän takapäätä säädetty, saadaan pito enemmän, että sitä meiltä vielä puuttuu, että vauhti puuttuu. Joo. Nimenomaan hain tästä takaa, koska puhuttiin aika paljon siellä Malmilla just siitä, että nimenomaan treeneissä on ollut spotteri, treeneissä on ollut klipit, laitettu ajolinjat ja katsottu, että kaveri ajaa ajolinjoihin ja jos on ollut pihalla, niin sitten neuvottu, että nyt tässä kohtaa lähemmäs tuonne päin. Tämä on juuri se juttu, mikä todella monelta puuttuu siitä johdonmukaisesta harjoittelusta ja sillä oikeasti tässä lajissa niin on äärimmäisen iso merkitys. Ja mä olin niin todella positiivisesti yllättynyt, kun mä juttelin sun kanssa siitä, että te olette näin toiminut. Plus sitten vielä se, että mä muistan, että keskusteltiin silloin, että te olette myös pari ajoa treenannut jopa ihan niin, että siviiliautolla on ajettu ihan grippilinjaa edellä ja Lauri on työntänyt driftiä perässä pyrkien pysymään mahdollisimman lähellä. Muistaaks mä oikein? Joo, ollaan myös niin harjoiteltu, että Kari tuolla reunassa heiluttaa, niin Kari. Kari. Ihan vakio E36328 BMW:llä paisko edellä menemään, mitä autosta ja käsistä ikinäkään irti sai. Ja Lauri sitten tietysti aika hirmu tuo auto verrattuna semmoiseen Pemariin, niin siinä aili perässä. Siinä oli omat haasteensa just, että sitä harjoiteltiin, että hyvien kuskien perässä on helppo ajaa, huonojen kuskien perässä on vaikea ajaa. Että täytyy harjoitella molempia. Että se ei riitä, että sä ajat vaan yksinään ja sitten sä ajat aina niin, että täytyy osata mukautua tilanteen ja kuskin mukaan. Että kyllä. Näitä asioita on paljon reenailtu ja just ajolinjoja. Ja tosiaan se, mikä tärkein, mikä monelta siis harmikseen puuttuu, se, että monet kuskit käy harjoittelemassa, mutta he vaan ajaa, että he ei niin kuin kehitä itseään. Ja heille ei ole välttämättä kukaan kertomassa, että mitä tarvitsisi tehdä paremmin. Et me ollaan niin kuin panostettu aika paljon siihen. Että ja. Tämä oli juurikin se, mitä halusin kuulla. Niin, nimittäin nyt, tässä nyt on oikeastaan, niin, nyt oikeastaan Lauri ajaminen, että on, ei ole paljon kehitettävää, mutta pientä hieromista ehkä. Ja nyt tosiaan, kun tuo auto vaan saa, niin kuin, että se alkaa tosiaan vastaamaan niin kuin huippukalustoon, niin saadaan. Nyt ollaan vähän niin kuin alusta säätöjen kanssa leikitty. Nyt vasta, että sekin olisi ehkä pitänyt vähän aikaisemmin tehdä, mutta mä olin sitä mieltä, että silloin kun aloitettiin, niin ensin opitaan ajamaan niin kuin huonolla autolla ennen kuin auto kehitetään. Et monella se virhe tapahtuu niin, että ajokokemusta ei ole, auto rakennetaan täysin mukaan, vaisväpit ja V8 tuhannen hevosvoimaa ja kaiken maailman pelit ja vehkeet, sähkötehostimet ja nopeat ohjaukset sun muut. Ja siitä aloitetaan, niin se on todella vaikeaa. Me ollaan tehty sen ihan kantapää kautta 200 Volvolla talvella ja siitä on lähdetty pikkuhiljaa ja menty eteenpäin rauhassa, et ei otettu liian isoja harppauksia et pikkuhiljaa. Et tosiaan niin kuin ensimmäinen SM-kausi meni ilman Weissweppiä, että oli ne Driftmastersi tai Driftworksin osat
ja katurenkaalla ja tämmöistä, että sekin, että katurenkaalla pitää ensin ajaa hyvin ennen kuin sä siirryt semisliksiin. Mä olen sitä mieltä, mutta toiset vaan suoraan lyö kaikki ja sen sitten valitettavasti näkee. Siellä tavallaan niin kuin ei huonot, mutta siis kokemattomat kuskit vaan yrittää suoraan kopioida näitä kovimpia jätkiä, että lyödään se niin kuin maksimikulmakitti sinne keulaan, lyödään ne Länsijärven läskit sinne taakkeen ja koitetaan polkasta väkisin sitä vinoa ja sitten haukutaan auto paskaksi, kun ei toimi. Joo, nimenomaan sitäkin on kuullut, että mutta kyllä se nyt sanotaan, autokin voi olla paska, mutta sitten autolla täytyy tehdä jotain, jos auto on paska. Että täytyy tietää, mikä sitä vaivaa, ja sitten täytyy tietää itse, että mikä miestä vaivaa. Ja jos ei itse tiedä, niin jonkun se pitää kertoa. Kyllä. Et näillä resepteillä me ollaan nyt tässä, ja koitetaan tietysti, että oltais parhaita vielä ensi vuonnakin, mutta... No kyllä, niin täytyy sanoa, että noilla resepteillä, niin... mennään pitkälle, koska tuossa on niin paljon johdonmukaista tekemistä ja oikeita asioita ja oikeita ajatuksia just siihen, että millä se ajotaito kehittyy ja auto kehittyy hiljaksiin siinä mukana ja muuta, niin se on kyllä nimenomaan tuommoista portaalista toimintaa tarvitaan ja monella siinä just jää joku näistä jutuista niin vaiheeseen. Hei, no. Tällaisella niin kuin todella karkealla yleistävän logiikalla, jos Lauri Heinonen, Driftingin Suomen mestari 2018, on aloittanut sutiuransa 200 Volvolla, talvella, parkkiksella. Kyllä. Mulla on tällä hetkellä... 2-litrinen kaasari taisi jopa olla, että on siinäkin astetta ollut. Okei. Siis mulla on siis jopa paremmat lähtökohdat, koska mulla on 2.1 kaasari tossa. Iso lohko. Iso lohko. Red blocki. Niin joo. Eli mä ajan ensi talven kylkiellä ja sit mä oon 3 vuoden päästä Suomen mestari. Kyllä mä voin sulle tulla sanoa, että mikä siinä on vikana, niin katsotaan sitten, lähteekö se paranee. Heinonen, I'm coming for you. Teillä on siellä sellainen tiimi, että kyllä te voitte näin tehdä, mutta joo, anna vinkki Volvo-rattiin, että varo peräylitys. Laurin Volvos oli tolpan kuva. Ei se mitään, katsokaa, ruottalainen kestää. Kestää, lekalla suoraksi. No niin, sehän saa vaan oikaistua, ei sinne mitään se ihme. Sillä kyllä, tosiaan ihan perusjutuista sitä muillekin, ketkä aloittelee ja ketkä nytkin ajaa, niin ei nyt välttämättä tarvi näin isoa porukkaa kuin meillä on. Mutta kyllä se tarvii ihmisiä, että ei se yhdellä ja kahdella kaverilla, niin se on aika vaikeaa. Se on vaikeeta yhden kaveri katsoa ajamista ja korjata autoa ja vaihtaa renkaat. Suosittelee pitämään muutamaa kaveri, jos vaan kelläkään mahdollista. Ja oikeasti keskittyy siihen, mitä tekee ja harjoittelee. Et ei kukaan ole paras, ellei harjoittele. Se on vaan näin. Niin ja mielellään sit sellaisia, jotka ei ihan hirveästi juosta kaljaa kisojen aikana. Niin, no joo, ei se... Voi sitä kaljaa kiuar, kunhan hommat hoituu niin kuin pitää, ettei se. Niin on. Eikä sitä käännissä saa olla, kun on tosiaan, niin. Kyllä. Näin. Hei, hypätäänkö takaisin Lauriin vielä hetkeksi aikaa? Yes. Käydään vähän hyvin kuuluu. Kuuluu. Nyt kun ei olla vielä ihan hirveästi tuossa tämän vuoden SM-sarjasta puhuttu, niin vielä pari semmoista kyssäriä tähän hommaan. Eli vähän niin kuin plus-miinus-listaa, että mitkä on ollut näin niin kuin yleisellä tasolla tämän vuoden SM-sarjan niin kuin hyviä asioita, mitkä on ollut hyviä ratoja ja mitkä on mennyt ihan suoraan sanottuna perseelleen ja mitä voitaisiin lähteä parantamaan. Sitten tietysti siitä jatkokysymyksenä yleisesti, että miten... Joo, sori. Siis miten yleisellä tasolla sä näet Suomen drifting-skeneen ja miten sä lähtisit niin kuin parantaa sitä? Nyt on sana vapaa ja saa myös muut tiimijäsenet saa vastata ja antaa oman mielipiteensä. Joo, no en mä tiedä, onko mikä asia ollut perseellä. Nyt niin kuin näkee, kun ollaan kierretty täys tai parikin täys kautta, niin näkee, mikä homma sen kisan järjestämisessä on.
niin aika hyvillä perusteilla. Tai sillä niin kuin, mikä me ollaan sanomaan mitään, mikä on perseellä. No, oma mielipide. Mikä teille varikolle välittyy ja radalle välittyy ja näin niin kuin minkälainen kuva teille välittyy, että missä teidän mielestä olisi niin kuin parannettavaa ja mitkä asiat on jo hyvin? On ainakin, ensin pitää kehua, että lähettäjä on ollut istava lähettäjä on ja sitten aikataulu on mun mielestäni pitänyt aika hyvin tänä vuonna, että ihan hienosti on mennyt kaikki järjestelyt ja kuljettajakokoukset varsinkin, jotka Jukka on pitänyt, niin on ollut ihan hyviä. Mutta on sitten ollut huonojakin kuljettajakokouksia, että on ollut sellaisia kokouksia, missä sanotaan, että ajakaa sillä lailla, että yleisö tykkää, niin. Ja sitten kun ajat sillä lailla, että yleisö tykkää, niin sitten saat huonot pisteet, niin siinä jää pieni kysymysmerkki. Että. Ja jos pääsee sitten taas siihen kysymykseen, että mun mielestäni Suomessa pitäisi olla, se on totta kai ei mahdoton järjestää, mutta nostaa aikamoisen haasteen, että olisi samat tuomarit läpi kauden joka kisassa, koska nyt asia ei ole ollut niin, että joka kisassa on vähintään, ainakin kaksi tuomaria on ollut eri mitä edellisessä kisassa. Se on semmoinen aika mun mielestä iso miinuspuoli, että otetaan esimerkiksi Irlanti vertailukohteeksi, jossa se homma toimii, on viihdyttävä katsoa live-striimin välityksellä, niin siellä on tuomarit, jotka esimerkiksi mua itseä, niin mun tekisi mieli mennä ajamaan niille tuomareille, että ne on niin ammattimaisia, ja sillä varmasti saataisiin lisää kuskeja Suomeenkin, että täällä olisi kovat kaverit tuomaroimassa vähän niin kuin Yli Jumalan asemassa, ja sitten kuskit haluaisi niilläkään näyttää, että katsokaa miten mä vedän, että arvostelkaas tää. Mm. Et siitä sen homman, ja siitähän tää laji on totta kai yleisölaji, mutta mitä näyttävämpää vetoa, niin sitä enemmän yleensä tulee pisteitäkin ja yleisö tykkää. Niin, tuomareilta. Tavallaan se tuo sen edun, että jos on samat tuomarit, niin myöskin kuljettajat oppii, että mitä niin kuin kulmatuoma niin kuin kisasta toiseen radasta riippumatta, kun tietää, että Janne Veikkanen tuomaroi kulmaa, niin se tietää, niin siinä oppii aina tietämään, että okei, Janne on kulmatuomari, me tiedetään, mitä se haluaa. Niin sitten siihen pystyy satsaamaan ihan täysillä, että kun Janne haluaa, että me vedetään 90 kulmassa, niin sit vaan niin kuin treenataan sitä, että mä pääsen tuohon klippiin ja mulla on se 90 kulma. Että tavallaan niin kuin kyllä se linja pitäisi olla jo niin kuin se, että se olisi ihanne tilanne ja sanotaan, että Suomessakin nyt pyritään siihen aika lujaa tiettyjen tahojen toimesta, että olisi tietyt tuomarit tuomaroissa SM-sarjan, se, että onnistuuko, niin tiedän vielä, mutta kyllä se niin kuin joka tapauksessa pitäisi niin olla, että se tuomarointilinja säilyy sarjan sisällä kisasta toiseen, että se pitäisi olla ehdoton niin kuin edellytys kyllä. Mun mielestä niin, sen pitäisi olla mun mielestä niin kuin perusasia, kyllä, joka on kunnossa joka kerta. Ja sitten tietysti se, paljon tässä toivotaan, mutta se video replay-mahdollisuus, että ajetaan tosiaan niin kovalla tasolla, että se ero ei ole välttämättä iso. Että sen mielellään katsoo toiseen kertaan, niin se olisi hieno mahdollisuus. Toki haastava. Se ei ole sinänsä haastava, se vaatii vaan varmaan siis 5-numeroisen luvun. Per kilpailu. No siis pelkkä kalusto on varmaan 5-numeroinen luku, plus sitten kaikki logistiset kustannukset, kun se roudataan ja laitetaan pystyyn ja puretaan ja kaikki näin. Se on niin iso satsaus. Tästä että tullaan taas siihen, että kyllä se muuallakin toimii, niin kyllä se pitäisi Suomessakin jotenkin saada toimia. Joo. Vaatii vaan riittävän rahakkaan hullu, kuka haluaa panostaa lajiin ilman vastinetta aiheessa, niin sitten se varmaan onnistuu. En tiedä, tuliko tänään Eurojaskassa. Jos tuli, niin lupaan replay-vehkeet ensi vuodelle. Niin, eli jos nyt yleisöstä löytyy yhtään semmoisia niinku raharikkaita kavereita, jotka haluaisi antaa semmoisen Neverback-tyyppisen lainan, eli artisti maksaa Suomen driftingskenen parantamiseksi, niin hei, ottakaa yhteyttä. Jep, tosiaan, niin se videotuomarointimahdollisuus olisi hyvä. Ja, mutta ei oikeastaan nyt muita semmoisia isompia kohtia. Mikä olisi, että mun mielestä nuo katuradat on toiminut ihan hyvin ja on hienoa, että laji viedään yleisön lähelle, että ollaan varmasti saatu uusia seuraajia nyt tälläkin kaudella,
ollaan katuradalla käyty. Ja sitten taas moottoriradalla on hieno vetää, mutta se yleisö ei vaan löydä sinne. Mutta toisaalta eihän sitä joka kerta yleisölle tarvitse ajatella, että voi välillä ihan ottaa miehestä mittaa keskenäänkin. Kyllä. En tiedä, mikä niinku pesämäellä, mikä siinä toimii, koska sekin on niinku ihan metsässä, mutta sinne niinku hyvällä säällä tulee sinne lähes kisasta riippumatta niin hyvin porukkaa. Et miten, mikä siinä on se taikasana, niin en osaa itse kyllä sanoa. Niinpä, en tiedä, onko se sitten sen verran lähempänä. Ja sitten siinä tiedän vaan itse kokemuksesta, meillä on väkeä niin kuin innokkaampaa moottoriurheilusta, että onhan Kankaan päästä ja muualtakin tullut paljon hyviä kuskeja ja siellä ollaan innokkaita. Ja sitten tosiaan siinä pesämäessä niin olisi mun mielestäni niin paljon potentiaalia. Siellähän saa vaikka millaisen radan aikaiseksi, kun niitä väliteitä siellä menee radalla ja bussipysäkkiä sun muuta, niin ihan. Koska mitä Irlannin miehekin tekee, niin niillä on lähes koko kauden sama rata ja ne muokkaa sitä oman näköisekseen. Kyllä. Että sitten tosiaan voisi tehdä jotain pysyvämpääkin järjestelyä pesämäkeen. Et vaikka ne vetää ne johdot niillä kameroille tai jotain, mikä nyt. Niin ja mä en itse tiedä, miten se homma toimii. Joo, ja pesämäkehän on ihan alusta asti ollut erittäin drifting-myönteinen. Kyllä. Ja muutenkin se radan omistaja sen verran, mitä on sen kanssa kommunikoinut, niin se ei ole ikinä ollut sillain niin kuin ei, hyi hyi, vaan se on aina ollut, että hei, mä hoidan, jos mä pystyn ja teen kaikkeni, että onnistuu. Eli tämmöinen pikku shoutoutti sinne pesämään moottoriradalle, että hieno homma. Joo, todellakin. Jep. Me täällä, joo, on. Niin, on mukava kutsua sitä kotiradaksi, että se on nyt meitä lähin rata, niin on siellä tullut kyllä kierretty. Kyllä. Tästä tuli muuten myös selityksiä siihen, että minkä takia nasahti netsikilpailusta voitto. Mm, jos siellä kerran hangataan koko ajan siellä radalla. pieni puolustus, että ei me sitä siihen suuntaan vaan aja. Ai jaha. Mutta eikö se ollut makea? Oliko se eka kerta sulle kilpailussa tohon suuntaan? Ei. Silloin Pro 2 kaudella käytiin kokeilemaan kans netsi. Niin just joo, netti, okay. Joo. Ja silloin tuli lähtö heti ensimmäisessä kaviovaiheessa, mutta kuitenkin silloin ajettiin viimeksi tuohon suuntaan. Joo, ollaan me jotain treenipäiviä ajettu vähän, mutta kuitenkin. Joo, se on ainakin oma makuun niin kuin ehkä Suomen siistein entry ja koko rata toimii niin kuin siihen suuntaan todella maukkaasti. Se on kyllä, tosi rajusti. Se on aivan jäätävä se entry. Joo. Se on siisti. Se on just semmoinen, että jos joku pitäisi... Että jos joku pitäisi ekaa kertaa istuttaa drifting-auton kyytiin, niin melkein siihen entry laittaisi jonkun istumaan, että se on aika hurja. Kyllä, vaipat penkille ja viimeinen vaihe kaapiin ja hanat iskiin, niin kyllä siinä saisi kyllä ensimmäisestä kurvista semmoiset vipat, ettei varmaan saa mistään muualta äkkiseltään Suomessa ainakaan. Joo. Oliko meillä täällä vielä täällä meidän lunttilapussa vielä jotain? Kaikki on käyty läpi. Kyllä, aika pitkälti joo. Mikäs Janne toi viimeinen? Onko niin. Tämä sun oma kysymys? Hei, spesiaali kysymys. Otetaan vielä kuulijakysymykset tuohon kohta. Nekin on kohtalaisen spesiaaleja, mutta otetaan tämmöinen niin kuin pikku gallup-kysymys, että mieluummin, tai sanotaanko nyt näin, että kysytään tämä vähän parissa osassa. Haittaako, että Kuopion SM on Kaatepilin kanssa samaan aikaan? Ei mun mielestä. Tai siis niin, me ei olla nyt Kaattepiilissä oltu, en tiedä ollaanko menossa, mutta onhan se ikävää, jos kuljettajia puuttuu. Et mun mielestäni, ne vois järjestää eri aikaa. Yllättävän suurta osaa nimittäin kuskeista tuntuu ahdistavan. Tämä mua henkilökohtaisesti kiinnostaa tämä aihe. Ja sanotaanko nyt näin, että molempi parempi, niin se olisi aika siisti juttu, jos sitä Kuopio pystyisi siirtämään niin kuin viikolla plus miinus johonkin suuntaan. Esimerkkinä, että pystyisi olemaan molemmat, jep, koska se on vuosina ollut sellainen iso kysymys. Mutta tämä oli vaan tämmöinen pikagalluppi. Mennään me kuulijakysymyksiin tässä vaiheessa. Ota sä ensimmäinen, niin mä otan seuraavan. Ja... Mä otan tästä tämmöisen... Otetaan sitten ihan alusta asti. Meinaatko se vedetään kaikki? Vedetään kaikki, semmoinen nopea... On... Nyt sitten, nyt hereillä ja nopeat ytimekkäät vastaukset. Nyt pistetään laitetaan todella lyhyitä vastauksia. Nyt vedetään monta kysymystä.
Vaihdatko J-Zetan SR20? Mitä? Vaihdatko J-Zetan moottorin SR20-dettiin? No, olisahan se ihan unelma, mutta se on rikkaan miehen moottori, niin ei ainakaan tässä kohtaa. Asia kunnossa. Miltä SM maistuu? SM maistuu ihan hemmetin hyvältä. Ei voisi paremmin ollut. Seuraava kysymys on käyty tänään läpi. Paljon penkki? Nyt en tiedä, puhutaanko miehestä vai autosta. Vastaan miehestä. Itseni just jaksan nostaa. Rajo suoritus. Sitten en itseni vertaa vaan. Niin, että itsesi jaksan nostaa istumasta ylös. Okei. Seuraava kysymys Mika Keskikorvelta. Mikä oli se avaintekijä siihen, että ajaminen alkoi sujumaan? Oliko se harjoittelun määrä, löytyykö autoon oikeat säädöt vai joku ajoon liittyvä asia, minkä hoksasit? No se on vähän kaksipiippunen juttu, että toisaalta se treeni on ehdottomasti se, mikä sen pohjan teki. Mutta sitten taas täytyy sanoa, että nyt kun ollaan saatu autoa sinne suuntaan, mihin alkaa niin kuin ymmärtää siitä, miten autoa pitää säätää, että se tekee mitä haluaa, niin se on ollut aika semmoinen miten se nyt sanoisi, avaintekijä tässä kohtaa. Että vähän vaikea sanoa, mitä yhtä tekijää. Eheä kokonaisuus. Kyllä. Sitten seuraa. Joo, anna tulla. Pari nopeita kalluppia. Mäkki vai Hese? Mäkki. Kebab vai pizza? No sen kysymyksen kanssa mä painin joka ilta. Jitset vai RB? RB, ehdottomasti. Mikä on rumimman kuuloinen moottori? Eli niin sanotusti se, missä pakoääni on oksennusta. Toivottavasti Jukka ei suutu, mutta Hautasen Audi on aika kaameen kuulonen kyllä. Ai. Ja V8 yleisesti niin. Ai. Ei, ei. Olisit jättänyt ensimmäiseen vaan. Ai, tää meni niin hyvin ja sit sä poltit. Nyt meni syvälle, mä katkaisen ihan kohta ääniyhteydessä. Mä arvasin, että se vähän viiltää. Varmasti. Harilla on joku kommentti. Taitaa mennä Henkaan terveisiin. Nämä kysymykset kuulostaa siltä, että nämä on Henkka kysynyt jokaisen. ei ole kaikkia. Sanotaanko, että tähän mennessä kohtalaisen suurin osan kuitenkin. Sitten pari nopeata kanssa, että kisat vai höntsäpäivät? Tällä hetkellä olisi kiva ajaa höntsäpäivää välillä. No niin. Tissit vai perse? Miksi valita, jos voi sanoa molemmat? tiukka vastaus. Tämän takia myöskin Lauri on Suomen mestari. Kyllä, osaa valita. Mä voin ottaa vielä yhden tavallaan oikean kysymyksen. Paljonko pitää latoa euroja käteen, että Nissan on tältä seisomalta jonkun muun omistama? Ja mikä oli Suomen mestarin 2018 kausibudjetti? Aika vaikea kysymys toi raha. Eihän niitä pysty hullukaan laskemaan. Lähtee järki muuten, mutta mä vakoilin tossa, että Henkka Hanpää myi omaa autoa 25 000. Meillä on aika lähellä speksit toisiaan, niin johonkin siihen haarukkaan. No niin, eli Hautanen tätä kyseli, niin Hautaselle sitten, että 25 Joo. tonnia, niin saat kilpailu. Saa paremmat moottoriääni. Niin. Ja kausibudjetista, niin sitä pohdittiin tuossa, niin sanotaan, että 10 000 tarkkuudella, niin 10 000. Okay. Se oli diplomaattinen vastaus. Keisari Joo. vai kukko-olut? Tää liittyy ihan varmasti Kaukoseen, niin totta kai Keisari. Mm. Oikea vastaus varmaan Kaukosen mielestä. Rauma vai Pori? Siitä väliltä niin Eurojoki. Millaista on olla nuori ja komea? En muista enää. onko jotain vinkkejä, miten tulla Suomen mestariksi? Joo, tässä on aika hyvin kaikki käyty läpi, mutta se hyvä porukka siihen ympärille, ja ei pelkästään se, että ollaan hyviä kavereita, mutta pitää vähän osatakin jotain. Ja sitten
se harjoittelu, tasaisuus, sillä pärjää, niin kuin me ollaan näytetty niin aika pitkällä. Ja sitten mainitsit, että jonkun verran paljon olet reenaillut myöskin tuolla virtuaalimaailman puolella silloin, kun on, ei ole päässyt tavallaan niin kuin oikeassa elämässä aileen, niin Jaakko Haukka kysyy, Assetto Corsa vai LFS? No Assetto Corsa. Sitä on tullut enemmän pelailtua. Todennäköisesti talven aikana tulee pelailtuakin. Se on hauskaa huvia. Ja Henkalle terveiset. Niin, yksi kari lähettää Henkalle terveiset. No niin, siellä varmaan Haanpää on siellä ehkä toivottavasti vielä kuulolla, ellei jos sitten ei ole nukahtanut. Meillä oli vielä täällä YouTuben puolella oli vielä odotas nyt muutama, ei tuosta, kun tuosta meillä oli muutama kysymys vielä täällä. Mä en osaa ajaa tätä. Löydätkö sä sieltä tietomakoneelta? En uskalla koskea tähän meidän lähetyslaitteistoon sitten kun alkuunkaan. Tää meinaa katkea aivan välittömästi, jos ei ole jo poikki. Yes, löysin. Okei. Nyt mä rikoisin. Noin, kiitos. Carcane69 kommentoi ja kysyy, että Lauri, ekaks haluan vaan sanoa, että huikeeta ajamista tälle kaudelle. Ja sitten olisi sellainen kysymys, että tuleeko uutta kilppuria ensi kaudella vai pysyykö tämä Jitseta hirmu? Ja tässä on muutama sydän sinne tänne ripoteltu. Joo, ei ole tarkoitus vaihtaa autoa. Pidetään tuossa vanhassa hyvässä S13-kunkkukoppa. Ja Jitseta varmaan parannellaan, että koitetaan saada ahtopaine pysyä oikeassa paikassa, mutta sillä vedetään. Niin siitä piti sanoa vielä tuosta äänestä, että mun mielestäni meilläkin on ihan hemmetin ruma ääni tosi itse tässä, että jos sille pystyisi jotain tekemään, niin se varmaan tehtäisiin. Mulla on siihen erittäin nopea ratkaisu. Sun pitää laittaa sinne semmoinen jousto sinne pakoputkeen. Taustaelämänöstä varmaan joku jo arvasikin, tai kuulosti sen, että joku arvasi vastauksen. Siinä on kaksi kirjainta ja yksi numero, mä annan teidän päätellä loput. Me alettiin heti voimaan pahoin. Tai ei me kaikki, koska Teemu osti tuossa just uuden LS3, se, oliko se kolmonen? No on se teidän tiimilläkin näköjään tulossa sit jostain vähän isompakin menestystä, että Luojan kiitos. Okei. Sitten on vielä Jere kysyy vielä täällä YouTuben puolella. Mikä on paras tapa aloittaa driftingin harrastaminen, jos lähtökohdat ovat kova innostus lajiin, mutta mekaanikon taidot ovat heikot ja budjetti pieni? No joku vakioauto, että mistä parantaa jäähdytystä ja ehkä sitten vähän sitä pyörien kääntyvyyttä, mutta se jäähdytys on tosi tärkeä, että sillä mennään pitkälle, että se auto käy viileänä ja se pystyt ajaa yllättävän paljon ilman huolia, että siitä lämmöstä ne ongelmat alkaa, että sillä mä lähtisin, että joku perusauto ja vaikka ihan vain jäälle tai talvella aloittaa ja sitten siitä kesällä vaikka märälle radalle ajamaan ja siitä sitten parantelee rahatilanteen mukaan. Siinä oli kyllä erittäin viiltävä analyysi siihen, miten monen aloittelijan pitäisi Suomessa kyllä toimia. Ja pääsisi vielä oikeasti niin kuin kohtalaisen edullisestikin tähän hommaan mukaan ja kokeilemaan, että kuinka hauskaa se todella se ajaminen on, koska se yllättää niin kuin joka kerta senkin jälkeen, kun on ajanut tuommoisella tehohirviöllä, missä on lähemmässä kiloheppa ja järkyttävä pito ja ihan raivona, niin sitten kun sä meet jonkun ihan vakio perussierran kanssa jonnekin kemppi perä sierra jäärata, niin siis mitä ihmettä, se on silti hauskaa. Niitä on Volvo. Se on ehdottoman hauskaa. Kyllä. Ja tosiaan se ajomäärä, että esimerkiksi pieni plussa Jaakko Haukan suuntaan, että Haukkahan on järjestänyt tänä vuonna ihan huikeita tapahtumia, mihin on esimerkiksi jos on juhannussuunnitelmat auki, niin hommaa sen vakiopemmarin ja tulee sinne muiden joukkoon, että me ollaan siellä kaikki sekaisin ajella, että siitä on hyvä lähteä. Kyllä. Olemme siellä, hei Tuukka, ensi kesän juhannuksen. Ollaanko? En tiedä vielä. Eikä me Volvolla olla. No ei me sillä olla, siis jos ei mitään muuta ole tarjolla, sit me ei olla, mutta
Katsotaan nyt, miten tämä tilanne teet kehittyy. Voima voi olla sinne ajalla, mutta ei sitä käydä sen no, se, no sekin on kyllä epätodennäköistä, ollaan perillä. No älä nyt vielä. Ajat hiljaa, niin se kestää. Niin, ei sillä pääse kovaa. Hei, alkaa olla varmaan aika pistää hommaa pakettiin. Onhan tässä jo. Maurin puolelta ainakin. Tässä jo hepätelty. Joo. Ja nyt hei vielä, niin mä tiedän, että sullakin on aika iso kasa tukijoita, sponsseja. Käy läpi ne, ketkä avustivat sut tähän menestykseen tänä vuonna, ketkä on ollut sun takana. Ja sitten heitä vielä tuohon, mikäli meitä joku vielä keskellä yöltä kuuntelee, niin heitä sun somelinkit ja muut, mistä sun touhuja pääsee seuraamaan, mikäli ei vielä jo seuraa. Joo, jos sopii, niin mä otan ihan lunttilappua tästä noista tukijoista. Että on kuitenkin, ollaan sen verran onnekkaita, että on jonkun verran niitä kertynyt, niin luettelen kaikki läpi, ettei vaan unohdu ketään. Anna tulla sille oikein, tulkaa se koko porukka siihen oikein lähemmäs siihen kivasti. Kaikki lähti menee. me tehtiin autolle tilaa, että näkyy ne. Aivan joo, hei, toi on oikeastaan hyvä, juu. Juu. Te olitte taas kerran viisi, joo, eli me täällä. Totta. Kerro vaan. Tän takia sä LT-sähkö isoimpana tietysti tuossa auton kyljessä, että LT-sähkö Tomi on innostunut meidän touhusta ihan oikein todella paljon ja ollaan tosi kiitollisia, että hän on ollut iso tuki tällä kaudella. Sitten on TH Kumi Oy, joka on vaihtanut meidän renkaat ihan alusta asti, että ihan niistä ekoista päivistä. Ja oli yksi semmoinen oli niin kuin ensimmäisiä sponsoreita, että jonka takia uskalsin lähteä ajamaan, että tiesi, että on joku tuki siellä taustalla, sitten on tosi tärkeä. Sitten on Vasking Porissa autopesulla ja Satagrafia on teipannut auton itse asiassa tällä kaudella 2 kertaa, koska siihen tolppaan ajettiin, niin sitten vähän maalailtiin uudestaan. Tosi huikeeta, että pakko arvostaa. Ja sitten on Helfix, eli Helsteinin Joni, joka Luisuakin ajaa, niin maalas meidän auto tälle kaudelle. Ja sekin tosiaan melkein 2 kertaa, kun toi perä vaihdettiin liilaksi sitten. Ja sitten on Motor Market, paikallinen varaosaliike, rakennuspalvelu Aalto, Jupen puutarhapalvelu, juhlapalvelu Hakalinna, Sipelko Nordic, Pro Turbo Systems, eli Pekka myy Borgvarnerit ja Holsetipporista. Sitten on Keiköön Kivi, Kukkamylly ja sitten on Kivilähde, Kaavin Kivi, Mobile Stars, sitten on Rotator Oy ja sieltä tuo Liukkosen Eero, joka on meitä ottanut. Ja sitten Eeron kautta myös tuo auto ja konekorjaamo J. Liukkonen. Ja Kendallin öljyillä ollaan ajettu tämä kausi ilman mitään ongelmia sen puoleen. Ja aiotaan jatkossakin ajaa Kendallilla. Ja Raision autolasi Oy:stä löytyi kauden alussa erittäin hienosti tuulilasi meille. Ei meinattu mistään löytää tuulilasia, niin sieltä pojat hommas tuulilasia ja lähti tukemaan sitten kautta. Sitten on Rautta Riihimäki Pomarkusta. Sitten on JR Tehokansi, joka vähän kaivoi meidän Jiitsutan kantta ja saatiin ne viimeisetkin hevosvoimat sieltä irti. Sitten on Kankaanpään Poveri, eli tietotekniikka myymälä. Ja sitten on Tex-Salmi, eli Salmien Joona, joka itsekin Luisua ajan. Joona lähti vielä loppukaudesta sitten tukemaan, kun aikaa, niin Joona lähti messiin. Kiitos sinne. Ja kiitos kaikille, jotka on tukenut. Että ilman tukijoita ei tätä pysty tekemään, niin kuin varmaan kaikki tietää, jotka on tätä hommaa tehnyt, niin ehdottoman tärkeää. Ja tosiaan sitten vielä meitä voi seurata sitten tuolta Facebookista, sinne me oikeastaan kaikki laitetaan, että meillä ei, no mulla on Instagramikin kyllä, mutta Facebookista Heinonen Drift Team ja Instagramista @LauriHeinonen13, niin sieltä löytyy ja sinne tulee niitä materiaalia. YouTubeen ollaan vähän vähemmän laiteltu, kun meillä ei varsinaisesti mediamiestä ole tässä, niin ei oikein saada sitä sisältöä. No niin, eli ensi kaudella sitten, jos löytyy innokkaita mediamiehiä Suomen mestaritiimiin, niin ottakaa yhteyttä Heinonen Drift-tiimiin Facebookissa tai @LauriHeinonen13 Instagramissa. Ja sen verran sanon vielä, että Sauta otti tuonne Räntsilään poikien suuntaan, joka se on ollut esimerkiksi meillä ihan hemmetimoinen apu, kun ei ole oma videomiestä. Niin
Nyt saat ottaa hieman uusiksi, koska ainakin meidän päässä pätkäsi tosi pahasti. Ja joo, eli tota, jos nyt, kuuluuko nyt? Nyt kuuluu hyvin. Joo, niin tota, sinne Räntsilän Motorsport poikien suuntaan shoutoutti, että on hienosti kuvattu tämä kausi kosteina ja ne löytyy YouTubesta, niin se on meillekin, kun ei median miestä ole, niin on se kisa sitten, voi katsoa sieltä uudestaan. Kyllä, mekin Maximilieringillä kyllä arvostetaan kovasti Siposen Teemun, eli Räntsilä Motorsportin työtä tämän SM-kauden eteen, että jokainen tota, osakilpailu on videokuvattu, editoitu ja julkaistu. Jep. Eli Räntsilä Motorsport YouTubesta löytyy. Mitäs siinä nyt oikein lukee? Terkkuja äiti, lähetä rahaa. Oikein, äiti, oikein. Mullekin saa lähettää rahaa. Kyllä. Hei, tota, äitillä. Siinä varmaan paketissa Lauri Heinonen, Suomen mestari, kova luistokuski, äärimmäisen mukava mies. Mä muutenkin ollut etuoikeus tutustua myös suhun ja teidän tiimiin tämän hienon lajimme. Kiitos samoin. Lajimme tota, noin tiimoilta. Laitetaan, pojat heitti siihen vielä ryhmäkuvaa ja tota, noin, niin laitetaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Ja tota, tsemppii hei ensi kauteen, toivottavasti nähdään tota, noin, niin myös talvikaudella. Nyt on pakko sammuttaa jo kamera. Nyt pitää rupata. Nyt alkaa näköjään tuo Suomen mestaruuden uudelleen juhliminen siellä, mutta siitähän saa juhlia sitten katoa ensi kauden loppuun saakka, kunnes sitten ehkä joku muu on Suomen mestari. Jos ette sitten uusi sitä, niin saa jatkaa juhlintaa sittenkin. Joo. Ensi vuosi on siis juhlavuosi teille. Kyllä. Kyllä. Jees. Ei mitään, hei paljon kiitoksia ja palaamme aiheisiin tulevissa jaksoissa. Yes. Moro. Se pätkäsi just siinä kohtaa, mutta tota, kiitos meidänkin puolesta. Hieno, kun saatiin olla mukana tästä hommassa. Ja pahoittelen kovasti tätä meidän yllättävää teknistä ongelmaa. Eli täällä meidän salaisessa studiolokaatiossa niin kapea kaista. Ja varsinkin eritoten livestreamin seuraajille, niin erittäin tota, varmaan huonolaatusta ja pätkivää kuvaa, mutta tota, tehdään Lauri nyt niin, ja muut jätkät, että tota, voitatte ensi vuonna, ensi kauden, niin otetaan tämä uusiksi leveämmällä kaistalla. Kyllä. Ja voidaan ottaa talvellakin, katso sitten, kun ruvetaan olemaan niin kuin lähempänä kautta, niin otetaan pikakalluppi, pikayhteys, 10 minuuttia, puoli tuntia Laurin suuntaan, että mitä tallilla tapahtuu. Tapahtuuko mitään? Mutta tota, ei mitään hei, nyt me poistamme kyllä teidät ruudusta ja tota, niin palataan aiheisiin. Kiitos paljon, se on moro. Jep, kiitoksia, moi. Moi. Näin. Nyt voit... Olemme siirtyneet tota nyt, noin... Nyt voit myös sammuttaa tämän, tämän Messenger-puhelun se, täältä. Kyllä, se ei enää... No, kosketa meitä. Arvio videopuhelun laatu. No se voidaan arvioida kyllä sitten, kun mikrofoni on sammutettu ja se arviointi, niin se kuuluu pitkälle ilman mikrofonin äänentoista. Okay. Sitten kyllä palaa kyllä jotain muuta kuin mikseri. Kyllä. Todellakin hei, ensimmäinen livesetti järkyttävien teknisten vaikeuksien jälkeen. Tänään en mä nyt tiedä, meillä ei ole tommoista tiimiä kuin Laurilla on, niin tota... Niin. Oliko se nyt odotettavissa? Ehkä oli tällä testauksen kyllä määrällä, että tässä tapahtuu jotain ja tullaan vähintäänkin kaivamaan tästä johonkin NASAn kaapeliin kiinni ensi viikolla, että saadaan semmoinen netti, että kyllä lähtee. Kyllä me saadaan semmoista grafiikkaa ja saumatonta fiidiä pihalle kyllä sen jälkeen, että rupeaa riittää. Kyllä. Ja tota, homma varmasti kehittyy. Kyllä. Täytyy sanoa, että yllättävän hienosti meni tällainen niin kuin meidän ekaksi kerraksi Tuukka. Kyllä. Neitsyys on menetetty. Kyllä. Todella. Yhtä aikaa häiritsevää, mutta mahtavaa. Niin. Saas nähdä, mihin tämä tästä vielä menee. Tota, kahden viikon päästä uudelleen. Kyllä. Vähän paremmilla kyllä seteillä koitetaan tehdä voitavamme ja vähän sen yli. Siihen mennessä pureudutaan. Ehkä oli aika pitkä setti Lauri ja poikien kanssa. Ei haitannut yhtään. Ei haittaa, koska ei. Jos on asiaa, niin silloin on asiaa. Kyllä, ja aikaahan meillä on. Mitäs meillä on muuta kuin aikaa tässä ei koko ajan jutella? Kyllä. Loppumaankin voisi joskus mennä, mutta se on no, siihen nyt on union heikoilla. Kyllä. Tota,
ensi kerralla voitaisiin ottaa vähän enemmän kuin tänään. Näiden teknisten ongelmien takia oltiin itsekin hieman hämillämme tästä toiminnasta kyllä, alkuun. Kyllä. Niin pikkusen enemmän ehkä ajankohtaisasiaa ja kaikkea muuta tähän lähtöön. Ja sitten en tiedä vielä, kuka meillä on vieraana ensi kerralla. Hei. Se varmaan selviää tässä. Te siellä, jotka olette vielä siellä, laittakaa vaikka Facebookiin ehdotuksia, kavaltakaa joku, kenet te haluaisitte meille vieraaksi. Äärimmäisen hyvä idea. Eikö se ole aika hyvä? Otetaan semmoinen sosiaalinen paine. Kyllä. Sosiaalinen paine. Mun mielestä tietysti, jos kantaisin itse oman korteni tähän kekoon, niin Haanpää on ollut niin kovassa äänessä tuolla koko ajan, että mun mielestä hänen pitäisi saada niin kuin äänensä kuuluviin. Kyllä, me Hulluhenkka tänne otetaan, mutta ehdottakaa nyt jotain muuta, ketä ei meille tule mieleen. Kyllä meidän niin. Pitkä lista on. Kyllä, mutta jos on joku jokeripelaaja, jota me ei välttämättä tunneta, niin kertokaa ihan ehdottomasti. Ja tosiaan luvattiin tuotepalkintoja, mutta Suomen Posti, hyvä juttu, alkuviikosta lähetetty, ei ole vieläkään täällä. No ei se mitään. Kyllä ne tulee. Ehkä. Kyllä ne tulee, ja niistä infotaan me valitaan täysin mielivaltaisesti meidän mielestä parhaat kuulijakysymykset tai katsojakysymykset. Ja otetaan heihin yhteyttä ja julkaistaan toki myös naamakirjassa sitten voittajat. Heti kun me itsekin tiedetään, mitä tuotteita sieltä on lähetetty. Ja kuka ylipäänsä voitti mitään. Niin, voittiko kukaan mitään. Kyllä. Kyllä se vielä selviää. Nyt kun olisi pikkusen parempi äänipöytä, niin oltaisiin voitu heittää tähän pieni X-Files-tunnari, mutta sitä nyt ei ollut. Hei, laitetaan homma pakettiin. Vielä yksi nopea juttu. Eli seuratkaa meitä sosiaalisessa mediassa. Instagramissa löytyy Maksimiliirinki. YouTubessa, missä te olette nytkin, löytyy Maksimiliirinki. Tilatkaa kanava, antakaa meille tukea, osoittakaa rakkautta meille. Facebook totta kai, ottakaa haltuun, jakakaa, kertokaa, tykätkää, vihatkaa, antakaa palautetta meille. Nimenomaan, mitä te haluaisitte, että tässä keskustellaan ja muuta, mitä te haluatte kuulla ja nähdä, niin kehitellään talven aikana. Pyritetään pitämään tämä niin tasaisena kahden viikon settinä ihan ensi kauteen saakka ja jopa kyllä, sen yli. Kyllä. Ainakin tämän talven yli mennään tällä joka toinen viikko. Pois lukien tietysti, jos nyt joku joulu tai joku muu sattuu siihen mitä osumaan. Mitä se joulu sutipäätä haittaa? Ei mitään. No niin. Kunhan on lunta. Niin, kyllä. Sitten voi sutia. Juuri näin. Ja meikäläistä saa seurata Instagramissa. Mun tagi on @pretoriaani. Jannella ei taida olla omaansa. No ei, niin ei Sideways Driftingkään mikään vieraan ole. Janne voi seurata @sidewaysdriftteam, jos joku ei ole vielä kuullut, että missä tiimissä hän ajelee tai ajeli. Kyllä. Tulee ajelemaan. Ajelee edelleen. Tämä irtokilpailu tänä vuonna, ihan knoppitietona sullekin tässä vaiheessa, niin se oli sen takia yksi pointti siinä, että katkeamaton kilpailuura jatkuu vuodesta 2007. Eli yhtään kesää ei ole mennyt, vaikka ei ole ollut omaa autoa tai oma auto on ollut koko kesän yli rakennuksessa, niin olen joka kesä ajanut vähintään yhden virallisen kilpailun. Eli 11 vuotta putkeen. Mitä siitä nyt? No, kyllä. Mikähän päkkiseltään näin nopealla matikalla. Kyllä. Okay, hei. Ja voin väittää, että vaikka ei tulisi autoa niin kuin koko kaudelle ensi vuodeksi, niin kyllä joku kisa ajetaan. Ihan vaan tämän. Mulla on Volvo. Me striitti. No niin, se on sillä selvä sitten. Kauden avauksessa ja striitissä. Niin, mutta eiköhän me taputella hommapaketti. Huudetaanko me vaan, sanonko me vaan ihan lepposasti, että tämän meidän, jota yritetään ihan lanseerata. Vetää ihan oman maan mukaan. Ei, mä heitän tälleen niin kuin rennosti tälleen perjantaina. Hei, pitäkää itsenänne ja ennen kaikkea keep on shooting. Keep on shooting. Nähdään ensi kerralla. Nähdään.